Jes, täältä lähtee Raftilla alkamassa iso vei pilkin vastaan SSK. Linjoilla on meikäläinen Tenderi ja Co-casterin Kivi Majava. Hyvää päivää, hyvää päivää. Täällä ollaan pieneltä työmaalta, saadaan selostaa tää ilta nyt, mutta tosiaan mielenkiintoinen peli. Tätä oltiin jo preppailemassa vähän tässä ottelusarjaa eilen iltana, ja isoja puheita on kuultu molemmilta puolilta nyt, niin tää on mielenkiintoista nähdä, mitä tässä tulee tapahtumaan. Kyllä, siellä oli eilen ainakin isoveen pilken joukkueella huolellista valmistautumista ilmassa, mietittiin jo siellä kuumeisesti draftia ja mahdollisuuksia, miten tätä lähdetään rakentamaan tätä peliä. Pitäisikö meillä näkyä kuvan tällä hetkellä tuolta striimistä? Right. Siinä on 2 minuutin viiva, joten ei ihan vielä. Okei, no niin, no se on ihan hyvä. Hyvä ja tervettä. Jep. Joo, peli on jo niinku startannut siis tuolla, mutta ei lähdetä spoilailemaan sen suuremmin meidän katsojille, että mitä on luvassa. Jep. Tämä on ollut mielenkiintoinen siis tässä näin niin kuin servujatkojen edustusjoukkueen edustajana on helppo sanoa, että iso vei pilkin on tietysti ystäväjoukkue ja tietysti ollaan vähän puolueellisia tai taittuu sinne suuntaan, mutta sitten samaan aikaan taas, tai no ehkä niin kuin sitä faktaa tukemaan voi sanoa silleen, että toi Monmanin joukkue on pistänyt yksi niistä harvoista, jotka on onnistunut edustusjoukkuetta pistää kampoihin jo tähän mennessä. Kyllä. Olisi vähän lunastettavaa IVP:llä. Siellä on ensimmäiset bändit saatu sisään, Venomancer ja Shadow Fiend. Venomancer, voitko kertoa, mikä siinä oikeastaan pelottaa? Se on varmaan vaan, se on aika myrkyllinen hahmo pelata linjalla vastaan ja se on aika fleksi. En ole yhtään varma tykkääkö, kun esim. Hannu tai Juke pelaisi sitä varmaan ihan suht mielellään kolmosena. Korena. Tuskin kuitenkaan Jukelle voisi antaa semmoista heroa, joka tavallaan on kuitenkin niin vähän notkee. Jep. Ota se hetki, ollaan täällä. Nyt näkyy jo oikeita kuvaakin, mahtavaa. Joo, mä otan täältä tuota kanssa. Vedetäänkö me tämän Discordin pohjalta nyt? Joo, sä voit katsoa sitä Discordista mun striimissä, näet sen viiveettä, kun Twitchissä on sitten eri tahdissa. Joo, no niin, parempi, koska toi nyt mulla alko soimaan kahtena tuolta takaa toi Twitchi. Joo, mä luulen, että se on vaan niinku kiva flexipikki, joka on helppo ottaa siihen. En tiedä, mitä tuolla on poolissa sitten, että toi on aika, kuitenkin luulisi, että vähän low-alue. Tekkiä saattaa olla aika kiinnostava monelle. Nyksi on poolissa. Siellä on hyvin haastattu Abaddon bänni, josta tiedetään, että Snottiksella on ollut aika paljon menestystä viime aikoina. Support Abaddonilla. Onkohan se käyty haistelemassa kaverin profiilia? Joo, se olisi myös semmoinen, joka varmaan ihan mielellään ottaisivat Jokikselle kärryksi tähän peliin. Sekin on ihan totta. On hyvin komfortti. En tiedä kyllä ihan tasan tarkkaan, missä kunnossa posykkos Abaddoni on tällä hetkellä. Mitä muuta tuolta löytyy? Siellä on Undying, Kipen kundi saattaa hyvinkin päästä serverille. Mitä muuta supporttia? No Litchi siellä on. Itse asiassa yleensäkin aika kaponen supporttipuuli tälleen niin kuin. Oh. On kyllä. Kyllä noin vähän taisi lämmitellä tuota Shadow Demonia jossain vaiheessa. Mutta se on vähän semmoinen, että sillä pitää sitten osua ne spellit kanssa. Toisaalta niin on kyllä toi Undyingkin. Suorituspainetta on aika paljon, että Litchi on ehkä semmoinen kaikista easy, ja nyt kun saatiin first pick, ei lähtenyt Litchi, aika jännä. Death Prophet on toki aika vahva tällä hetkellä, se sai pienen nerfin tossa justiinsa, että se ei enää ultissa niin paljon movement speedia, mutta ei se kyllä tunnu vaikuttavan sen heron pelattavuuteen yhtään millään tavalla. Joo, ei kyllä, siis se on hyvässä tilanteessa, kyllä toi hero tuntuu tällä hetkellä olevan. 5 seconds. Sitä on ihan kiva pelaa. Kuitenkin se voi mennä midiin tai sitten se voi olla se kolmas posi. Harvemmin kai tällä hetkellä enää supporttina ymmärtääkseni. Toi Lesharkki on tällä hetkellä tosi vahva. Kyllä. Sitä pelataan pro-tasolla paljon. Diabolit Edictin damage buffi on aika massiivinen. Sillä tippuu T1 aika hätäseen. Tippuu joo, ja se tietyt matchupit se rankaisee ihan täysin, että sitä Diabolik-Edictia vastaan ei pysty pelaamaan. Jos ei ole tosi tottunut siihen matchupiin ihan helposti, että se saattaa purasta nilkkaa. Tässä SSK:lla toinen pikki. No tekkiä sen sieltä lähti, että tämä oli vähän nähtävissä jotenkin, että toi on,
toi on hero, joka tekee tosi paljon, jos sen haltsaa, niin ehdottomasti value pikki. Vähän luulisin, että IVP:lle lähtisi tuolta nyt litchi tässä vaiheessa, mutta kyllä toisaalta sanoisin, että Shadow Demon olisi ihan ehdottomasti parempi hero. Mulla on semmoinen muistikuva, että tässä Nottisen Shadow Demonin jonkun verran ajanut, että on se ihan mahdollinen. Ja onhan sieltä itse asiassa myöskin Gyro, jota pystyisi pelaamaan supporttina, jos siltä tuntuu. No se on kyllä ihan totta, joo. SD:llä olisi mahdollisuuksia tavallaan lähteä burstaamaan tuota Lesharkia pidemmälläkin pelissä. Sillä saisi myös pysäytettyä sen Lesharkin aika hyvin, ettei se vaan luhistele menemään siellä viikkosataa. Tuntihan se sieltä kipelle tulee. Kyllä, seiviä. Tämä paljastaa nyt niin kuin aika vahvasti, että toi on sitten tosiaan joko midi tai kolmosen Death Prophetti. Ja saas nähdä. Juketsuhan taitaa olla suurimman osan ajasta nyt pelannut kolmosta, eikö se ole? Joo, sitä on pelannut kolmosta, mutta se on ainakin pari viime matseja tainnut käydä niin, että sitä lähti kääntämään enemmän sinne plus ykkösen suuntaan vähän pelin alun jälkeen syystä tai toisesta. Elikkä en tiedä, olisiko siellä tehty tämmöisiä peliliikkeitä, että Juketsu onkin tällä kertaa ihan tuolla ykkösen roolissa. Ihan totta, joo, ja tuolla on muuten yksi Faceless Voidi on poolissa. Saas nähdä, nähdäänkö tota Faceless Voidia enää näissä sarjoissa IVP:ltä. Siinä on pari. Joo. Ei ollut ihan parhaita suorituksia jossain aiemmassa matsissa. Sieltä se gyrokopteri. Onko tuo, se on nelosen gyro, taitaa olla. Joo, niin mä luulisin kanssa. Tää vaikuttaa aika selkeältä tässä vaiheessa, että toi Lesharkki midi. Se tarkoittaisi siinä vaiheessa, että jos siellä on Lesharkki vastaan Death Prophet midi, niin aika se killipohjainen matchup, joka voi mennä molempiin suuntiin. Ihan täysin, mutta supporttien osalta on kyllä sanottava, että noi SSK:n supportit tekee ihan törkeen paljon enemmän alkupelissä, että niillä on mahdollisuus ottaa toi peli hallintaan ihan heti alusta lähtien Kyrolla ja Tekkiäksellä. Paljon riippuu siitä, että mitä SSK nappaa sinne vielä sinne pos ykköseen, että pääseekö, kannattaako sinne laittaa Undying vastaan ahdistelemaan vai mennäänkö mieluummin litchillä sinne linjalle. Koska kyllähän tuossa, jos jonkun voidin ottaa, niin Undying on sitä vastaan hyvin harmillinen, koska siinä ei paljon hypyt auta, kun viety 16 strenaa ja siihen päällä heittää vessanpönttö viereen. Niin Faceless Void! Faceless Void! Luottoa löytyy. Luottoa löytyy, siis hyvä herohan toi on, ei siitä päästä mihinkään. Ja on kyllä sanottava myös, että on sitä harjoiteltu vähintäänkin, jos ei mitään muuta. Se on vaan vähän nyt mun mielestä ihkeä, koska siellä on se Lesharkin Tidehunter, jotka mid-gameista alkaen alkaa olemaan tosi vaikeita niitä taas synkronoida aikana. Joo. No, se vielä on vaihtoehtoja, että mitä se vastaa. Toisaalta vihun supportit ei tee yhtään mitään sinne tuota kronoon, että et niin kun onhan niillä ravake heittää ja pysäyttää se voidi sieltä niin kauan, kun ei ole PKP:tä, mutta raketti ei sinne lennä, eikä lennä myöskään tekkies, vaikka kuinka hyppäisi naama edellä. Jääkö rakettikin niin, sinne päälle kiinni? Jännittävää. Joo, en ole ihan varma, ettei se jopa saattaisi tuhoutua siihen. Nyt täytyisi ihan tarkistaa, mutta mä uskon, että päästään näkemään se kyllä täällä sitten hetken päästä, mitä sille käy, mutta varmastikaan se ei sinne niin kuin sisälle lennä. Ainakin toivoisin, niin. Muuten on noloa väittää tällä lailla. Winterweaver, nyt on mielenkiintoinen. Toi on, joo, siis Winterweaver ja Death Prophet on vähän tietyllä tapaa samantuntuisia heroja molemmat. Tuommoisia vähän hitaanpuoleisia rangeheroja, jotka molemmat saattaa tässä yhtälössä olla midi taikka kolmonen. Ihan mahdotonta sanoa, kumpi on kumpi. Hetkinen, se on muuten pos ykkösen gyrokopteri sittenkin vai? Näinkö meillä on tilanne? Koska se otettiin Shadow Demoni viimeisenä. Joo, niinpäs muuten taitaa olla. Vai olisiko se Titchis Core? Se olisi kyllä upeata. Ei kai mun mäni taida Korea pelata näissä peleissä. En tiedä. Siis mun muistin, että se on joskus pelannut, mutta nyt täytyy myöntää, että en ole SSK-pelejä niin tarkkaan ollut katsomassa aikaisemmin. Voin sanoa, että eilisen illan istujaisten jälkeen käytiin aamuyöllä pelaamassa muutama peli ja sieltä tuli yksi vaikea sanoa, mistä päin maailmaa oli tämmöinen suorittaja, mutta yksi tekkies midi pääsin todistamaan, ja se oli kyllä aikamoinen ajaja, antoi aika kovaa tukkapöllöä sieltä.
Että niin kuin, ei se meidän mahdotonta olisi. 5 seconds. Mielenkiintoisen näköinen drafti. Toi tuli vähän puskan takaa toi Shadow Demoni tähän niin viimeiseen. Hetkinen, kun se Jukketsu nukkuu siellä vielä. Jukketsu laitetaan midiin. Ei, itse asiassa voi olla Vyörni midikin. Se voi olla Vyörni midi ihan yhtä lailla. Ja vähän ehkä luulen, että Hannu on komfortimpi midissä kuin offilla. Ja Juke on oikein komfortti offilla, että se Juke pääsee sieltä kyllä ajamaan. Ja toisaalta Juke on sen verran taitava peluri, että siinä on mahdollisuus ajaa kaksi pelaajaa sinne niin kuin suohon yhden pelaajan sijaan. Et ehkä se on niin kuin se, tavallaan strategia, minkä takia laittaa Juketsua kolmoseksi enempi. Tässä muuten satuin vilkaisemaan mun Overwolfian toi pelaajista tilastoja. Ja Monmanilla on viimeisen kuukauden aikana voittoprosentti ollut 13. Kokonaiset 8 matsia toki, mutta... Joo, no se ei ole kyllä ihan hirveän montaa voitettua siinä vaiheessa. Varmaan yksi tai onko kaksi. Matematiikkaa ei ole meikäläisen vahvuuksia. Automaattikavara hetkeksi aikaa päälle ja jatketaan sitten myöhemmin elämää. Sieltä lähdetään Smokella hakemaan heti potista fightia. Ja taitaa itse asiassa tulla jopa fightia. Näyttää siltä, että siinä on... Joo, suuntimat on molemmilla samat. Botti Boundille. Iive, molemmilla on tuollainen jalkapallon muodostelu, mutta mennään leveässä rivissä. Se on vähän, litsi on pikkasen kyllä vaaravaihykkeellä täällä. Joo, toisaalta toi litsi taisi just sattuko spotata. Ei ihan tainnut välttämättä spottaa Shadow Demonia. Hyvin lähellä käytiin. Siellä ihan kaikki ei ole näköjään samaa savua saanut. Että ne taisi itse asiassa popata sen smoken kyllä siihen. Tää on, IVP:llä on aina mukavampi asetelma tuolta HG:lta ottaa tää fight, että saa nopeasti räjäytettyä jonkun, näillä on kyllä damakea antaa tuohon. Siinä todettiin, että lähdetään pois. Ei uskallettu lähteä päälle vaikka. Oliko siellä jotain infoa jostain? Vardihan ei näe ketään. Joo, ketään ne ei kyllä nähnyt tuota SSK:n puolella. Se on ihan varma, että kukaan ei tullut alas mistään mäestä. Mitä siellä on tuota Kipen Undying, onko levelattu jo? Joo, siikeitä on otettu. Ei haeta sitä level 1 fightia välttämättä. Fightilta näyttää. Nyt on kyllä Jukketsu lähtee tähän. Kunni Monmanilta. Jukketsu jää. Niin jää muuten Kipeekin. Niin jää muuten Snottis varmaan. Ei Snottis pääse pois. Kipeellä voi olla vähän ahdasta. Toi on vähän vaikeeta ottaa tommoista fightia, koska toi Voidi ei tee toisaalta yhtään mitään. Jep, ja samaan aikaan sitä Shadow Demon tekee level 1 todella hurjaa alamaa tuolla nipussa. Handels pääsee aloittamaan midin. Oho. Hannus pääsee aloittamaan midin puolesta HP:sta. Siellä on volttikuski ovella. No niin. Psykologinen sodankäynti on aloitettu, että vastustajille on tilattu ruokaa justiinsa pelin päälle. Karvaturpa ilmeisesti oli jotain johkikselle huudellut tuossa ennen peliä, että isot puheet, että 20 minuutin pelejä on tulossa, mutta näyttää tällä hetkellä siltä, että 20 minuutin ruokatauko tästä vaan saada. Se on juuri näin. Mitenkäs No sai sieltä kuitenkin, IVP sai napattua pari palkkioriimua itsellään. Loput taitaa mennä sitten SSK:n joo, puolella. Meneekö itse asiassa, saiko IVP 2? Sai, kyllä. Okei, ne sai, joo. No niin sillä se Jukketsu kommittasikin siihen niin kovaa. Tässä nyt sitten ihmeteltäisiin. Tässä ei hirveästi... Kenellekäs meni first blood? Nähtävästi kissahumolla. Kissalle. Joo. No, kärrylle annettiin. Olisi voinut olla paljon huonomminkin. Ainut tappo IVP:ltä meni Kipellä. Ei ehkä ihan optimaalinen, mutta saatipa sitä jotain. Joo, kyllä toi Jokyn Leshrakki sai sen yhden tapon kanssa. Toi on pikkusen ahdistavaa olla toi Winterweaver, niin kun sieltä tulee nopea pullo nyt Leshrakille ton myötä. Kyllä se, ja ensimmäisen veivin aikana taitaa saada jo tarpeeksi rahaa. Ja Leshrakki hyödyntää sitä manaa kyllä harvinaisen hyvin, että se on vähän niin kuin Zeukselle antaisi nopean pullon, että se ei niin kuin, siinä vaiheessa ei enää haittaa spämmätä niitä ensimmäisiä manojansa niin pahasti. Winterweaver, niin midi kuitenkin käynnistyy vähän silleen viiveellä, että vasta sitten kun se alkaa saamaan leveleitä niihin spelleihin, se kumpaan sitten meneekin, meneekö kuuhun vai tuplaveehen, tampuuko Splinterblastia vai Frostbrettia tai mikä liian jäälohikärmen juttu se nyt onkaan. Sitten ihmetellään. Mä en oikein mitä ne ihmetellään jo. Alussa. Iske
iske meille last hit ja deny tilastot sinne kylkeen näkösälle, niin katsotaan miten lähtee ja niin tää on suomenkielistä kättyritapot. Kyllä, ja let's go, let's go. Tämmöstä herkkua harvoin tulee itse katseltua, niin tässä on tiettyä semmoista mystiikkaa. Nyt on muuten Eskola vähän ahdistunut tilanne, että siellä iso stikki taskussa. Sittenkin täältä on niitä johkista alasta. Ei, snottis. Joo. Mitä teit? Joo, sä kuolet siihen. En ole ihan varma. Eikö Eskolla mukaan ollut manaa lähteä heittämään vielä kolmatta? Ei ollut. Se olisi ollut siinä. Snottis pienestä vielä. Kiinni, joo. Nikkeästi on sitten lyömään ne neutraalikriipit siitä lyömään. Otti hämmentävän paljon lämää. Juu, päiväsaikaan niitä ei tarvi edes mennä lyömään välttämättä. Ne kyllä vihastuu, jos menet liian lähelle. Tuossa on, katsotaan, Kipehän taitaa olla sen puolesta puhuja, että toi Tekkies on ihan hirvittävä huono sankari, että ei niinku jostain syystä Kipe ei tykkää sillä laisinkaan, mutta katsotaan, muuttuuko mieli tämän pelin jälkeen, että siinä Monmanin näköjään naksuttelee aika kovaa koko ajan takaisinpäin tuolla pitkällä rangellansa, mitä pääsin itäkkiä eilen todistamaan. Juket sulla. Ahdasta, kun on noin vähän HP:tä jäljellä, mutta onneksi päästään halaamaan turnia. Joo, Juke varmaan pyytää siinä, että nyt on pakko saada se kämppi käyttöön siitä ja päästä vetään sivupulleen. Kyllä last hittien puolesta IVP köyrii tässä tätä tilannetta siis ihan täysin. Siellä on midissä, ylitupla, etu ja samaten topissa. Myöskin. No itse asiassa Kyro sai näköjään tosta putettua takaisinpäin. Ensimmäisen veivin jälkeen näytti vaan vaikealta. Johkiksella on vähän vaikeampaa lästittämisen kanssa. Mielenkiintoinen peli kyllä siinä mielessä, että molemmilla on aika samannäköinen pelikirja tietyllä tapaa. Että on midisankarit, jotka pystyy repimään paljon damagea. Ja toisaalta sitten frontlinea löytyy ehkä SSK-puolelta vähän paremmin. Mutta sitten kärryt on myös hyvin samanlaiset. Molemmat mielellään vaan farmaa niin kauan kuin aikaa annetaan. Ja lopulta ne sitten varmaan tulee jossain puolen tunnin kohdalla pihalle. Nyt on muuten snottis pulassa. Sainapa sieltä loutuksen sentään, että ihan meidän ilmaisista tapannut. Ei jää. Se ei oo toi on aika vahva kompo, jos saadaan time dilationit päälle ja Frost Shield. Harmi, että Frost Shield tuli vaan niin perhana myöhään tuohon. Tehtiin aika paljon enemmän damagea kuin olisi tarvinnut. Seuraavaksi Kipe on vähän pulassa. Hyppääkö Monman päälle? Vähän lata sieltä ja loikkaa, mutta ei iske. Noi preppaa tällä hetkellä kyllä Kyrokopterin nitistämistä aika selkeästi. Kyro on myös näköjään päässyt aika kovaa farmissa taas etumatkalle. Tiedä, onko siellä iso peipi tulossa jukelle. Ei, mikään suureen. Topissa on vähän skarppaa. Jos mun mä uskaltaan hyvätä päällä, niin Kipe kyllä jäis. Ei riitä pohtaa. Ei se vielä. Ei kai se vielä ihan jäis. Onko ykkösen blast offi ehkä siellä? Kyllä, joo, se on enemmän stikibombia otettu. Snottis yrittää kontestata siellä pullia, ei onnistu. You were doing very well. I'm very proud of you. Kyllä nyt joka linjalla tapahtuu aika paljon, tässä on... No, aktiivista treidaamista molemmin puolin. Tää voi olla juttu, mikä ratkeaa siihen, että tajutaanko ottaa rekeniä tarpeeksi linjoille. Handelsi lähtee tekemään tuttua liikettä ja pöllimään vihun poundia. Mikään linja ei ole ihan hirvittävän bursti-heavy sinänsä, no toppi periaatteessa, mutta sitten taas kärrykyro ei maksaa lähinnä tuota flag cannonia, niin... Kissa vähän pulassa, ei saada kyllä viimeisteltyä tuota. Kunhan treidaavat. Tide ei varmaan päästä tappamaan tuolla linjalla, todennäköisesti toi Shadow Demoni pääsee rotatoimaan tuolta sitten. Jossain vaiheessa ensimmäinen yö on saapunut. Nyt olisi hyvä paikka, kun hiljaa lähtee preppaamaan miditappoa supporttien kanssa. Ja sitä myöten sitten sekuraamaan runeen. Snottis kiinnostaa vihollisia. Tuosta voi olla hankala selvitä. Ei, siellä oli stikki vielä taskussa. Sen sijaan Esko onkin yllättää vähän pulassa. Bässääkö johkis? Ei bässää. Joo, toi Snottis kyllä saattaa tosta jäädä ja jääkin. Kyllä. Eikä ole reinikä samassa vaiheessa, että siitä saisi mitään hirveätä hyötyä, että kaverit juoksevat vähän pitkällä. Jokisentä sen sijaan on vähän heikossa hapessa.
Siellä toivotaan kuumeisesti varmaan 6 minuutin runen nappaamista. Joo, se on nyt tällä hetkellä jo kyllä todella tärkeä. Ja Esko on täällä Shadow Demonin kanssa valmiina. Tulee kontestamaan botista Handelsia vastaan, onko siellä? Siellä on disruptoni otettu yksi leveli. Ja siellä Jokki saa sen. Ei, kipeä varasta ei saanut. Se olisi ollut muuten Jokille iso, jos se olisi palautumisen riimun saanut. Ei auta. Ja Eskokin jää Handelsille samaan aikaan botissa. Sieltä oli hyvät rotateet kyllä. Tää oli hyvä rotaatio Kipeltä. Ihan vähän jopa harvinaislaatuinen nähdä tuommoista. Noin hyvällä ajoituksella ollaan täysin oikeassa paikassa. Kissa muuten jää. Kissa ei oo mitään sanottavaa. Jää. Päästiin vihdoin painamaan. Sen väli jää myöskin. Esko tulee jeesaamaan, mutta ei varmaan mitä. Ah, sieltä nostaa hyppäämään kuitenkin pakoon. Joo, ja katso. Kipe näyttää myös kurinalaisuutta tässäkin tilanteessa. Ei lähtenyt painamaan sinne tornin alle. Muna pystyssä, niin kuin otettiin taas backia ihan tietoisena siitä, että nyt ei ole enää varaa kommittaa. Lähtitti tilanteet melko tasaiset. 10 sisällä ollaan kaikissa. Midi on jäänyt pikkusen perään. Siellä on 0 denyä tuolla Jokyn Lesrakilla ja vastaan 6, mitä Hannu Winterwivernillä ja 10 Last Hittiä CS:ää myös enemmän. Selkeä on varastamassa viisaus riimu. Aika nokkelasti JVP sai molemmat. Se on aika valtava asia, koska nyt se tarkoittaa, että SSK-supportit tulee olemaan underleveled vielä pitkän aikaa. Joo, toi on todella mittava varastus. Johkiksella on niinku kyllä peti pedattu monella tapaa. Muistan, kun eilen illalla sieltä suusta pääsi semmoinen toteamus, että jos kaikki omat häviää, omat linjat häviää ihan pirusti, niin mitä sä voidilla voit siinä vaiheessa tehdä? Tällä hetkellä näyttää ihan hyvältä IVP:n näkökulmasta, että täysin mahdollista. Pöytä on niin sanotusti pedattu Johkista varten. Kipe heitti teleportin jonnekin Roskiseen. Se on tullut legendaarinen misklik. Se on muuten hankala, jos koska vielä onnistuu kuolemaan, niin... Sitten on muuten pitkä aikaa sieltä leidillä. Siinä oli vähän Kipellä ehkä unohtu pikkusen toi, että oli tarkoitus ottaa iisisti tuolla. Ensimmäisellä kerralla onnistuttiin vetää hyvin, mutta näköjään täytyy antaa vähän tasotista takaisinpäin vihuille. Jas. Meikäläisen sähkömies alkaa olemaan täällä muuten itse asiassa tällainen asian vierestä pikkuhiljaa valmiina. Ei kuulunut edes oi. Asennukset on tehty mallikkaasti ja lamppu alkaa olemaan paikallaan tuossa siellä puolella. Saa kohta hyvät positiot. Ei tarvinnut esimerkiksi kytkeä itseään osaksi valtakunnallista sähköverkkoa. No jotain kytkentöjä, mitä liettäällä tehtiin, niin. Että lainmukaiset ovat ihan taatusti. Aivan vaikka. Nyt on muuten... Joku tulee aika syvälle kyllä. Kipe jukettaa ja Joku muuten pyynää. Se on muuten... Joo, tosta ei oo enää hirveesti paluu. Ihan sun mitä rampeja löytyy. Ei oo. Ja Snottiskin tuli vielä ottamaan Vexpaa varmaankin vähän. Joko siellä on muuten... Kius. On varmaan IVP:n supportit. Niin alkaa olemaan... No level 6 lähestyy. Kipellä 6 onkin jo. Siinä mielessä, niin kuin se Exporonne varastettiin, niin Shadow Demon on vasta level 3. Kyllä. Tää kaveri ei muuten välttämättä saa tässä pelissä sitten 6-leveliä ennen varttia. Tällä meiningillä, jos IVP ei nyt hidasta otettu. Ramake räjäytetään. Mut siellä on muuten Krono taskussa. Snottis taitaa jäädä jo kyllä. Ei oo hirveesti siihen sanottavaa. Vaan ei oo damakea Kronoa heittää, niin turhaapa se on. Niin, näin, eikä ollut mitään niin heikko hero Shadow Demonin, sieltä olisi ehkä voinut koittaa naputtaa, mutta... Ja sekin melkein vähän jo vähän niin tuskin myös. Ja niin, sinne jää Kipe myöskin. Ai jäi pienestä oli kiinni, että olisi Kipe ainakin pystynyt pakottamaan vihuttu daivaamaan tonne. Jos saatu stickiä yksi dikee pihalle, niin olisi joutunut hakemaan tornin alta. Lästitte, jos katsoo muuten, niin Gyrolla on aika hyvä meininki päällä. Se on vaihtanut tuonne ylämetsän puolelle jo. Oho. Lyömään kriippejä, koska kykyjä on. Joo, 80 vastaan Johkiksen 44 vihun.
ja omien Boss 1, niin aika mittava ero tässä networkin täytyy. Seuraavaksi haetaan Handelsia midistä Eskon ja Monmanin voimin. Handels kyllä taitaa vähän haistella sieltä, että jotain on tulossa. Joo, selvästi tiedetään. Ja ihan hyvä niin nyt. Virus oikoon nyt näyttää kyllä vaaralliselta tää tilanne. Toi kun tekkiä syppää niskaan, niin se on kyllä todellakin ikävä puoleinen juttu. Kato siellä uskon, ai, mikä uutta. Siihen tippuu. Joki tippuu, niin jää muuten Monmanikin todennäköisesti. Kipekin pääsee Nestoilla. Sieltä kun ottaa leppu kiinni, niin Monmanille ei paljoa sanottavaa. Siinä muuten varmaan seuraavaksi juurikin piti sanoa, että TP:llä ulti auki. Midistä T1 alas. Oli jopa vähän odottamattoman suuren olonen toi Winterskursen AOE. En ihan itekään lukenut, että ovat vielä Evergrandella, mutta just eikä melkein. Joku voisi luulla, että se oli paniikkiratkaisu, mutta kyllä mä luulen, että se oli täysin Handelsissa laskea, että näin tää onnistui tosi hyvin. Ja kyllähän se onnistui. Ai että kiusallista yhden toppeeseen. Ai. Not meant to be. Harmin paikka. No. Rahaa, se on rahaa vaan rahaa. Joo, kyllä se T1 poissaaminen midistä on joka tapauksessa aika arvokas, vaikka sitä kullat jää saamatta tällä kertaa. Kyllä. Tässä pelissä ei voittajia mitata MMR:llä, että kunnia on ikuista. Ja toivottavasti tommosiin pikkupirheisiin ei kaatuisi tää homma. Ainakin servujatkojen puolella on nyt niinku kovasti mainostettu sitä, että tälle SSK-jengille ei sovi mennä häviämään. Kyllä sieltä täytyisi se niinku 2-0 käydä kairaamassa, joka taitaisi muuten olla itse asiassa iso vei Pilkille ensimmäinen 2-0. Olisiko näin? Pois lukien tietysti se default-voitto, mikä Mango Pavianseen vastaan kaikki saavat. Dire's top tower is really taking a beating. Siellä on tuo Shadow Demoni. Ei taida vieläkään olla. Vieläkin on 5,5 leveliä, että se 15 minuuttia on ehkä hyvä arvio. Joku yrittää taas hakea, mutta Hannu täysin törkeästi vaan heittää Winterskursaa naamaan ja Snottis tulee sieltä pitämään paikoillaan, niin tuskin viimeistellään vielä. James Rostilla single target. Hyvä valinta. Niitä tässä kohdalla säästellään, jos me yritetään taputella, mutta ei tuohonkaan kyllä. Ravake löytyis. Mut nyt rallisen Krono vastassa, että sille viimeistään pääsee pakoon, jos ei mitään hengiltä saakaan. Sitten haetaan topista peliä. Tässä taas manuaalikontrolli, niin... Siellä on tidellä muuten blinkki ravake. Odottamaton. Jukketsu selviää tästä, kyllä sieltä saadaan niin paljon hiiliä kohta, että tää kääntyy. Monmani jää. Jääkö vielä karva turpakin jää? Johkiskin tuli vähän osingoilla hakemaan sieltä ilmasta. Joo, ja Kyro tulee muuten kuolemaan tähän mahdollisesti. Siinä on, tulee ensimmäinen Krono. Tap. Ankean näköistä alkuleveleillä, mutta tässä kohtaa se riittää. Sinne jää myöskin Esko. Siinä oli muuten isot rotatet. Saadaan se topi tornista taputeltua vielä. Ehkä se minitorni oli kaikki peittiä. Samaa voisleinia päästiin käyttämään tässäkin tilanteessa. On noin monipuolisia. Valven tyypit on kyllä aika nokkelia ollut keksinyt kaiken näköisiä. Se oli hienosti käännetty tilanne. Joku nappaa Arkanen runen, toi on muuten aika iso. Anteeksi, loitsuriimu. ja totta, ihan totta. Vähän toi chain lockdowni puuttuu ja disruptionia ei paljon auta mennä painamaan. Nyt on muuten tilanne, että SSK:lla olisi oma wisdom rune tuolla poimimatta 40 sekunnin ajan. Ja Shadow Demoni on muuten kävelemässä sinne kohti hyvin nälkäisen näköisenä. Haetaanko sieltä level 6 kenties? Ei, se level 6 on saatu ennen 15 minuuttia. Juuri ja juuri. No niin, juuri ja juuri. Joku jäi midissä. Nyt on kyllä... Vilautahan meille vähän, minkä näköisiä esineitä joukkueiden kärrypelaajat, noi Boss 1 on tekemässä. Hetki, tuolta löytyy. Okei, eli siellä on kissa on valinnut tän niinku nopeen farmin tien ja tehnyt Kristalluksen ensimmäisenä Falcon Bladeen on sorruttu myöskin ja sitten sen jälkeen tietysti tuttuun tapaa Aghanim. Snottis painaa ultinsa vähän paniikinomaisesti. Tekee aika hyvää läistöä kyllä tuohon kerrotulkoon, mutta ei riitä. Hyvin pomppii kyllä tommosella kämpellä, mutta kun ei ole kavereita auttamassa, niin minkäs sille teet? Oliko siellä vardaamassa vai jääty vaan vähän roikkumaan? Taisi olla vardausyritys.
tai sitten ei, koska vardeja ei ole taskussa, eikä niitä ole myöskään maassa. En tiedä, mitä siinä tapahtuu. Joo, siellä on vähän ongelmia täällä kissaa vastaan. Mutta ei joo, pääsee pois. On niin pitkä tunni tuossa raketissa jo, että ei pysty enää liippaamaan siitä ulos. Pitäisi liipata sen läpi tietysti, mutta se olisi ehkä vaarallinen pelaus. Ehkä Maelströmin kanssa, jos olisi pikkusen parempi farmi, niin Maelströmin voisi hyvinkin olla taskussa tällä hetkellä. Ja johonkin se olisi voinut ottaa vaan suoraan tapon tuosta kylmän vieläästi. Mun mä hakee Tetsisille muuten Dagonia. Joo, Dagoni on tällä hetkellä vahva. Sitä buffottiin ainakin cooldownien osalta sen verran, että sitä pidetään ehdottomasti niinku vähän jopa turhankin rikkinäisenä esineenä tällä hetkellä protosolla. Nähdään, että odottamattoman monet rakentaa sitä. Ja se on justiinsa sitä burstia, mitä tohon Death Prophet-eroon tarvitaan. Se on kyllä just näin. Topista haetaan tornia, mutta siellä on 5 kaveria vastassa. Ravage räjäytetään, 4 miehen ravage, aivan valtava kipe. Ei jää! Winterskurse osuu taas just eikä melkein. Sieltä saadaan vielä... Doombikin ulos. Se kyllä Pyro naputtaa nopeasti alas. Mutta niin paljon räjähdyksiä kyllä, että se kyllä sattui IVP:llä paljon. Turhaava tilanne joo. Disruptioni osui siihen Winterkurseen. Aivan. Menehtynyt huomaamaan, ehkä... niin paljon välkkuudulla. Johkis tiesi, että mitä pitää tehdä raketin kanssa. Sieltä tulee! Timpohan se! Terve! Aivan valtava. Siihen jää muuten Eskokin todennäköisesti. Niin jää, ei oo. Tosta ei oo pakotietä kyllä. Kipe tulee vielä viimeistelemään. Siinä oli aika onnekas Chain Frosti. Vähän niinku siinä saatiin pikkusen SSK sai sitä kultaa takaisin tuossa fightissa kuitenkin. Kooste varmaan paljastaa pienen voiton. Joo, muutama huntti. Ei hirveästi, mutta onks kuitenkin. Olis voinut olla paljon parempi, kun ei olisi mennyt tuota kärryhenkeä antamaan. Väitän, että Hannulla oli ehkä vähän paniikkiratkaisu painaa kurse siihen Tidehunteriin, taisi olla, jos nyt niin silmät ei valehdellut ihan pahasti, että siinä olisi ehkä ollut parempi iskeä se tyyli siihen Leshrakkiin, mutta Disruptioni tietysti pelastaa joka tapauksessa, että jos ei sitä demonia saada myöskin kiinni. Tide ei nimittäin ollut kauhean vaarassa kuolleen, ja se kuitenkin sai jo kaikki spelliä pihalle. Kyllä, ja jäi kuitenkin sen jälkeen vielä. Mutta tota... Niin. Johkis on näköjään napannut muuten kärkisijan farmissa. Kyllä, äsken se tapot taisi tehdä aika paljon. Se taisi parikin tulla Johkiksen tilillä. Ja näköjään menetti sen kärkisijan saman tien, että kyllä nyt haastetaan niin kuin aivan rintarinnan maaliviivaa kohti menossa täällä niin kuin molemmat tosi ykköset. Farmitilanne hyvin tasainen näissä peleissä tyypillisesti. Ei niin kuin kummallakaan joukkueella ei nyt ole niin kuin mitenkään erityisen suurta etumatkaa tainnut olla, mitä oltaisiin päästy kovin kummosesti puristamaan. Kummallakaan ei myöskään ole semmosia koreheroja, jotka vaikka... Botissa lähdetään taas rakentamaan. Exorcismin päälle, sinne jää joku, sinne jää mutta Esko. Ja sitten haetaan varmaan siitä alhaalta T1 vielä, kun Exorcismi on päällä. Kyllä, kuinka paljon Exo on jäljellä? Puolet. Puolet. Joo, tässä mennään varmaan painamaan tuota T2-stakin pikkusen matkaa, koska... Tormentorit spavnaa. Totta, se on kyllä tärkeää. Uskalletaanko? Toisaalta vihulla on kyllä kaikki spellit ja ravake. Sieltä otetaan vihollisen kolmio haltuun. Tuketsu vähän vaaravyöhykkeellä. Hyvin osuu Silence. Liittääkö se? Winterskurs se olikin vielä auki. Sille jää Monman. Ja niin jää. Vähän paniikkiravakea, koska tuo ei kyllä tee yhtään mitään. Juu, ei oo mitään follow-upia, niin kiusallista painaa tommoseen paikkaan. Onko siellä handlessa blinkki taas? Näytti blinkiltä, joo. Kissa, se vaan jatkaa farmailuansa tyyväisenä. Kyllä, siellä on sitten samanen Aghanim-skepteri taskuun. Toi on jännä toi... PKP tämmöisessä pelissä, kun sulla on Krono vastassa ja sulla on Winterkurs vastassa ja toisaalta myöskin sulla on siellä Exorcismi, joka ei sekään ihan hirvittävästi välitä.
välitä tuosta PKP:stä, että periaatteessa jos joskus on peli, jossa voisi ehkä harkita vähän viivyttävänsä sitä ja niin kuin rämpätä farminopeutta vielä lisää, niin, niin tämä saattaisi olla ehkä sellainen. Siellä on molemmat joukkueet pistänyt vardit tuonne Diren Tormentorille. Selkeästi nälkäisesti molemmat sitä haluaa hakea. Haistellaan ehkä, että IVP:stä aikoo hakea ja sitten laittaa sinne vastaan vardin, niin voidaan mennä hyppymään päälle, kun siitä vähän heikennytään. Ainakin Wisdom-rune viisausriimu, siitä käytin joinkkaamassa. Ja taas saatiin molemmat. Taas saadaan molemmat. Kyllä, mikäs näköinen expaliidi tässä on? Okay, saadaanko ihan käppyröitä esille? Kato taas, kunhan mä löydän oikean napin. On tässä ihan selkeä, ja 88% lupailee Gabeni tuolla voittotodennäköisyyttä, 86-88%. Ei ihan hirvittävän suuria. Aika monta hyvää teamfightia saatu IVV:n toimesta, ja herrat on kyllä semmoisia, että ne skaalaa vielä pitkään. Ei siitä huonommaksi muutu. On toisaalta kyllä ihan hyvä gyropeli, että tuossa IVV-joukkueessa puuttuu burstia aika paljon, että toisaalta vaikka voidi pystyykin useimmiten sit ultra late gameissä nipistämään melkein kenet vaan hengiltä siihen kronoonsa, jos niikseen haluaa, mutta Kyro rakentaa satanikin ja sitten siellä on aganimi, niin varsinkin jos saadaan satanikki painettua ennen kronoa, niin Kyro ei tule kuolemaan kronossa koskaan ja sen jälkeen Flag Cannon alkaa rullaamaan niissä fighteissa, niin Kyro saattaa vielä repiä tämän pelin yksinäänkin, jos sinne leittiin mennä. Ei tullut 20 minuutin peliä tästä. Siellä on vienoinen 6 kilon johto IVP:llä. Ja lähdetään hakemaan smokella selkeästi, löytyisikö sieltä joku ilmainen kartalle piirrellään, että tuolla se jossain on. Joo, kyrometsällä. Siellä ei kyrolla muuten mitään. Saattaa muuten jopa jäädä. Mitään, millä pelastaa itseään. Nyt on Nivoa kartteja käynnissä. Erinomainen Giant Frost taas. On Tombstone ehkä vähän ylimääräinen. Tässä huomaa, että vaikka Kipe tykkääkin pelaa tuota Undyä aika reippaasti ja monesti nähdään Kipen kontrollissa toi sankari, niin puuttuu ehkä tommoset jutut, että ei esimerkiksi isketty Tombstone sinne high groundille, vaikka olisi ollut ihan vieressä, kun sillä saadaan kuitenkin niin valtavan suuri visio siihen tilanteeseen. Näinpä. Joku alkaa Bloodstoneita lähestyä, jos oikein katsoin. Eikö hetkenä? Joo, kyllä. Kyllä joo, Bloodstoneissa sieltä tulee. Napsastaa, T2 tippuu hyvin nopeasti. Toi Bloodstonehan ei enää palauta manaa siihen vanhaan tapaansa, niin toi Lesharkki oli hetken aikaa semmossa oudossa limpotilassa, että kukaan, ainakaan itekään allekirjoittanutkaan, ei tiennyt, että uskaltaako tätä heroa pikata. Kyllä se hyvältä tuntuu, siis sen linjavaihe on tosi vahva. Ja sillä pitäisi päästä vähän snowballaamaan, ja tässä pelissä nyt ei ole snowballattu kyllä juurikaan. Ei, toista se on kyllä siis Bloodstone, jos saa prokattua ja sulla on pulsanapa päällä, siinä vaiheessa kun krono lentää naamaan, niin se krono ei kyllä hirveästi haittaa. Lesharkki on tosi vaikea saada hengiltä. Lifesteali on kuitenkin sen verran vahvaa. No se on sen verran vahvaa, varsinkin sen Bloodstonen aktiveen kanssa. Nyt se Stone on siellä valmiina. Tsekkaillaan Rossania YVP:n toimesta. Se näyttää vähän siltä, että saadaan aika ilmaiseksi. Ei varmaan ehditä kontestaamaan SSK:lla tätä. Se on viimeinen saatu blinkki. Ja Monhan ei ole Tetsissille saanut sen level 1 Dagon kasaan. Joo, saapas nähdä mitä toi 24 minuutin Dagoni enää tekee tämmössä pelissä, et siellä ei enää oo semmosia helposti kurstottavia. Kyllä tietysti voidia vastaan saattaa yllättää, jos johonkin vähän varomattomalla tuulella. Tormentoreita ei kumpikaan joukkue oo vielä ottanut, et ne on kuitenkin 5 minuuttia nyt ollut tossa jo tarjolla. Joo, mä usein mietin, että se kun sen hakisi sen heti 20 minuutin kohdalla, niin se 1400 kultaa on kyllä aika valtava etu. Mutta jostain syystä sitä aika harvoin tulee sitten kuitenkin heti haettua. Vai jäädään kyttäneen semmoista sopivaa tilaisuutta. Joku on muuten aika vaarallisella vyöhykkeellä tuolla kolmeossa tällä hetkellä täysin IVP:n ympäröimänä. Joo, on kyllä. Ja saa säädä. Kyllä turvallinen reitti kotiin löytyy. Tuolla SSK:lla on vielä hyviä shardeja tarjolla. Ja no, niin on kyllä
molemmilla joukkueilla itse asiassa. Baltian ralla on lähes kaikki sarrit on melkein hyviä. Winter River, niin vähän mediumia. Lesokin sarrillekin saattaa olla tämmöisessä puolustusvoittoisessa pelissä aika paljon käyttöä hetken päästä. Kovasti haetaan pelejä, mutta oikein ei löydä tästä paikkaa, mistä sitä pääsisi hyppämään päälle. Tumpi valajuttu maahan ja Undying myöskin ulti popattu. Niin nyt on tietysti SSK on hyvä tilanne, vaan odotellaan, että ne sieltä loppuu. Ei ole mikään pakko mennä heti päälle. Hetkinen, jossain vaiheessa joku hakenut Tormentorin. Mulla on mennyt tosi sellainen. Sieltä saadaan nyt tulee Krono. Hyvän näköinen Krono kyllä. Ei saada kuitenkaan kissaa alas. Jokis onnistuu väistämään Juketsua pitkällä. Nyt täytyy päästä nopeasti joukkueen laukkamaan Juketsua ja Jokista. Taas. Aivan todella suuri. Siinä ei paljon nappeja paineta. Nyt oli kauniisti painettu spelli. Siinä pyyhkäistään koko tiimi alas. Taitaa jäädä vielä Esrukin peikkaan. Voimmeko päästä näkemään ensimmäisen rampake täystuhon, mitä tässä turnauksessa on tullut vastaan? Jumalainen täystuho Andersilta, aivan uskomaton! Sitä säästeltiin sitä Winterkursseja, kunnes se oli oikeasti täysin tarpeellista painaa sitä nappia ja sillä pelastettiin kaikkien henkiä ja niitattiin koko vihollisen joukkue. Se oli kärsivällinen Winterskurssi kyllä, mikä painettiin. Nyt se fight oli jakautunut niin kahteen osaan. Oli haastava seurata siellä Johkisia Juketsu teki Faces Voidilla ja Death Prophetilla ihan omia juttuja ylärinteessä, kun keskityttiin sitten alamäessä taas muihin juttuihin täällä. Mutta ihan hyvin ne kesti. Johkis sai tärkeät taimuolkit. Pihalle onnistui selviämään ja molemmilla oli PKP tietysti, mitkä painaa, niin auttaa hyvin paljon tuota SSK-joukkuetta vastaan. Kultaliidi on kasvanut 12 000. No, semmoista joukkuja on rakentava itsellään jo PKB:tä myöskin. Onko nyt alkaako lähestymään se hetki, kun aletaan voimistelemaan? Pikkusen hypättiin vähän polskeesti tonne jo sisälle. No, tässä tietysti 13 tonnin johdossa, puolen tonnin kohdalla, niin ei hirveästi kannata sille vastustajalle tilaa antaa, että sitä ei kavenneta sitä johtoasemaa. Olin tuossa sanomassa ennen tota äskeistä teamfightia, että kun sanoit, että vähän varovaisesti otetaan, molempien joukkueiden teamfight nojaa kuitenkin vahvasti noihin isoihin ulteihin, että siellä on Krono ja sit siellä on se Exorcismi. Winterskurssi ei ole niin pitkä cooldown sentään. Ja sitten taas toisella puolella siellä on justiinsa Ravake olennaisimpana. Et niin kun kaikki pitää rakentaa niiden tilanteiden ympärille. Jääkö sinne joku? Siellä pelastetaan disruptilla, mutta riittääkö se? Vastoin oli saatu, mutta sitä ei paineta. En tiedä, unohtiko nopea buyback. Nyt on aika tärkeä fight, koska jos tässä onnistuu SSK suramaan, niin sen jälkeen se on kyllä raksi alas. Se on ihan totta, ja päästään todella hyvin käyttämään toi Aegis, mikä on hoidilla hetken aikaa jo jemmassa. Kyllä, ja kissa jää. Aivakki muuten löysi rakella. Niin oli, ja kissa jää sinne, ja niin jää myös Esko. Kenelläkään ei ole enää buybackkeja, ja peli saattaa päättyä tähän tilanteeseen, no. jos niin kuin mennään saman tien. No itse asiassa ei kyllä varmaan riitä aika kun Exorcismi loppuu. Mut saadaan sen kuitenkin yhdet parakit alas, ehkä jopa toiset, jos riittää usko omiin kykyihin. Näytä vähän koosten raporttia siitä, että mistä se damage siellä oikein muodostui. Tasaisesti jakautui kyllä. Kyrokin naputteli ihan hyvin. Kyllä, vähän paljon 6 kiloa yhteen fightiin on ihan määrä. On joo, kärki damage sinänsä, mutta mitäs siinä, jos tiimi sulaa ympäriltä ja bursti tosiaan puuttuu molemmista suunnista sen verran kovaa, että noin aika pitkiä noi fightit. Vaikeeta ottaa. Nyt on muuten handels vähän. Sieltä pakoon päästään varmastikin, mutta se aasilla on aika nimittäin oskussa voidaan liihottaa pakoon ihan niin paljon kuin manavaari kestää. Joo, liihotus ei lopu tuolta lentoliskolta enää kesken tässä pelissä. Ja Winter Wyvern on nyt saavuttanut sen kriittisen massan, että toinen, nyt se alkaa olemaan tosi kiusallinen hero pelata vastaan, kun ei ole ketään muuta hyppäävää heroa kuin toi Tekkies, ja Tekkies ei taas tee yhtään mitään, vaikka se menisi yksinänsä ton Wyvernin päälle. Varsinkaan tolla buildillä, että täytyisi olla 7 000 networkia lisää, että saadaan joku E-blade painettua. Mut sen sijaan mun menee lähtenyt rakentamaan Guardian Greavesia.
todettu, että ehkä sitä Dagonia ei kannata tuosta enää muutamaa leveliä enempää rakentaa. Kakkostason Dagoni saatu kasaan ja vähän liian myöhään, sanoisin. Joo, niin joo, kappas vaan joo, sillä oikein niin levelattu sitä Dagonia, toi ehkä vähän tuomaa. Dagon ykkönen on kuitenkin aika monipuolinen ja sinne illuusioita nitistämään esimerkiksi, mikä nyt ei tässä pelissä tietysti ole faktori, jota olisi tarvinnut harkita, että tekee ehkä sinänsä vähän kummallisen tuosta valinnasta. Joo, vaikein näköinen nyt tilanne SSK:lla. Viimeiset raksit enää jäljellä. Mitähän mahtavat keksiä? Missäs menee Gyrokopterin farmi ja itemi status tällä hetkellä? Daedalusta haluttaisiin. En ole ihan varma riittäisikö, vaikka nyt yhtäkkiä ilmestyisi Daedalusta asukuun. Niin, kyllä siinä aika paljon lyödään sitten yhtäkkiä. Siinä jää tilanne päällä. Jahas, tää on kiusallista, koska nyt on PKP painettu ja tiimi ei pääse auttamaan sen PKP aikana. Siellä kuitenkin Eskolta iso diskus. Ei taida riittää valitettavasti tässä yhteydessä. Ja vielä paljon suurempi krono, minkä johkis pääsee painamaan sinne aparinteeseen. Katkas sen koko joukkueen. Taas kun siitä haetaan pyyhkästään koko tiimiä pois kartalta. Luulen, että Esko ei tiedä mihin blinkkas. No, kyllä se mielenkiintoiseen paikkaan selvästi pääsi, että pääsi painamaan yhden disruptionin sinne ja vähän aikaa hidastamaan sitä Kyron tappaa. Juketsu Jone taidi tehokkaasti ulos, ettei vahingossakaan sieltä tulla ulos. GG huudettu. 32 minuuttia ensimmäinen. IVP voitti ensimmäisen erän. Ei, auttaisi mennä ennen pelejä huutelemaan tommosia, että karvat kävi huhuilemassa, et niinku osuu omaan nilkkaan vähän nopeasti tällainen meininki. Erinomaisen hyvän näköinen peli ja suoritus IVP:ltä. Ei, päiväunet, ehkä ne oli nukuttu tosi hyvin ja levollisesti, tai sitten ehkä vielä parempi, ne oli jätetty nukkumatta. Ei tultu niinku kuolat poskella tähän peliin selvästikään, eikä myöskään takit auki. Otettiin aika maltillisesti ja kiltisti noi fightit hyvällä niinku fokuksella. Kyllä, se oli tavallaan aika yksipuolinen peli loppujen lopuksi ensimmäisen 10 minuutin jälkeen, että IVP pääsi vaan juoksemaan siitä kaikesta yli. Mä veikkaan, että jos seuraavassa pelissä Winterweavernia on tarjolla, niin sieltä saattaa tulla vihanen respect-bänni. Oli kyllä todella hyvän näköinen Winterweaver. Sanoisin ehkä, että jopa niinku, ihan vaikka sen niinku unohdetaan se rampake nyt sieltä kokonaan, koska se on vaan tuommoinen yksittäinen pikku tota nippeli juttu, mutta niinku oli todella hyvän näköinen suoritus Handelsilta VV:n puikoissa. Juuri. Ihan peli tai koko turnauksen parhaimmistoa, mitä Hannulta on nyt päässyt näkemään. Tästä olisi katsonut 10 minuutissa kuitenkin siellä ollut Gyrolla ja Taidilla molemmilla korkeimmat networkit, mutta se ei ole vaan riittänyt, sitä ei päästy hyödyntämään oikein missään tilanteessa, kun sieltä on sitten aina teamfightista tullut se Winterskurse ja Kronoa vastaan. Juketsu on ollut itse asiassa yllättävän köyhällä tuulella tuossa 10 minuutin kohdalla. Joo. Mutta se on se toppilinjalla kävi tietysti se tilanne, että joukkueet alkoi antamaan vähän painetta sinne, siellä tapeltiin aika monta minuuttia putkeen ja siinä niin kuin kriippejä ihan liikaa lyödä. No okei, Gyrokopteri onnistui lyömään, tietysti meni mettään, siinä jätettiin muut tappelemaan, mutta Death Prophet joutui maksamaan sitä hintaa. Toisaalta sanotaan nyt tässä ääneen, kun ennen peliä mentiin vähän sanomaan toiseen suuntaan, Johkis on nyt kyllä pessy ainakin osan niistä aiemmista synneistä puhtaiksi, että nyt onnistuttiin todella hienosti tuon Voidin puikoissa. Varsinkin muutama todella upea krono saatiin painaa. Joo, juurikin näin. Odotellaan, että seuraava erä alkaa varmaan kohta puoliin. Kyllä. Katsotaan täällä. Handelssi oli näköjään kärkidamaket 26 tonnia tästä pelistä. Ja sitten tasaisesti Juketsu ja Johkis kakkossijoilla, tai näin niin kuin IVP:n puolella. SSK:lla sitten taas varsinaisesti jopa odottamattoman vähän teki toi Leserakki. Siinä ehkä vähän pääsi näkymään se, että farmi oli todella heikko Lestillä, että ei saatu PKP:tä ikinä. Niin räjähdettiin niihin tilanteisiin, ja sitten kun jouduttiin painamaan sitä buybackia, niin sinne ne viimeisetkin rahat sulaa. Kyllä, ja vähän kiusallisesti siinä fightissa jäi siis ainakin oman silmän näytti siltä, että Bloodstone jäi kokonaan käyttämättä. Se olisi saattanut tehdä aika ison eron. Ihan totta. Vähän tekemätön paikka kissalle jollain tapaa, että farmi oli kyllä melkein kunnossa, mutta
ei vaan niinku ihan riittänyt kesto sit joukkueella. Ja sitten toisaalta, kun se niinku semmoisen kumpikaan joukkue ei hakenut pick-offeja tässä. Tämä oli ihan täysin teamfightaamista koko alusta loppuun. Ja IVP tällä kertaa suoritti niissä merkittävästi paremmin. Hyvin tehty IVP. Mikäläinen taitaa käydä tuolla niin kuin jääkaapilla katsomassa, minkälaista näköistä janojuomaa sieltä löytyy. Täällä voi muuten tämmöisen niin kuin tervehdyksenä, uusi kattotuuletin muuten pörisee aika mukavasti. Eihän kuulu semmoinen pieni hurina. Ei kuulu tuolle ollenkaan. Kyllä toi Krispisen hoitaa selkeästi, filtteröi ulos aika mallikkaasti. Joo, mulla on täällä kanssa jonkinnäköistä NASA-tason teknologiaa tässä omassa emolyyssä, mikä hoitaa sitä niin oikein tuplavarmistuksella. Monivaiheinen suojauskäytös. Sieltä tuli pelata kuittausta, seuraava erä alkaa ihan tuota pikaa. Joo, ilmeisesti Monmani oli tainnut kysellä justiinsa, että otettaisiko joku 20 minuutin breikki pelien välissä, mutta kysy ennen tuota pelisarjaa jo, että katsotaan, ton suorituksen jälkeen voi olla, että pidemmekin tauko sitten sulla paikalla. Se on kyllä se pieni tota hinnan resepti siinä, saattaa tehdä yllättävän paljon. Katsotaan. Selvä homma, palaan aivan tuon pikaan. Seuraava sarja. Junossa, että odotellaan, että päästään junosta sisään. Siinä se parempi viime. Joo, pieni viime tulee Dota TV2. Käyntiin. Joo, nyt te starttaa. Let's go. Poolissa on ainakin supportteja huomattavasti rikkaammin kuin äskeisessä. Sen sijaan, no ei, itse asiassa aika tasapainoisesti löytyy aika lailla kaikkea. Nähdäänkö esimerkiksi kenties midissä Handelsin kukka? Joo, midisankarit on tuommoisia nyt niin kuin aika melepainotteisia. Monella tapaa, että siellä on kunkka, siellä on Primal Beast, sit siellä olisi, no sit olisi TA ja Invokeri, noin niin kuin nopeat, jotka tulee. Kappas vaan, siellähän on Storm Spirittikin olisi, mutta en ole ihan varma, kumpikaan joukku ei taida ajaa. Niin, eikö joku ajaa muuten Stormia? Katsotaan, meneekö bänniin. Siinä on kiusallinen hero diilata, jos se lähtee käyntiin. Ja ei toi, jokin suoritus äskeisessä pelissä ei niinku ihan superisti vakuuttanut nyt, mutta
ehkä on aika rediimata itseänsä. Right. Stormihan se bännätti. Miltä supportit näyttää? Onko siellä? Siellä on taas olisi litchi tarjolla. On se litchi, Hoodwinkki todella vahva ollut tässä tällä hetkellä. Disruptori samaten Grimstroke, yksi omista suosikeista. Sitten tietenkin legendaarinen valopallo, jolla voi hakea isoja pelejä, jos sitä joku osaa ajaa. Mulla on jotenkin semmoinen fiilis, että karvaturpa ehkä olisi joskus sitä pelannut, mutta voi olla, että on ihan täysin väärässä. Kieltämättä Hoodwinkki on kyllä first ban kamaa nyt niin kuin SSK:lle, että IVP:n on pakko pikata Hoodwinkki melkein, jos semmoisen jättää first pickiksi. Tuntuu vähän siltä. Faceless Voidi olisi tietysti myöskin. Katsotaan, vakuuttiko ensimmäinen suoritus sen verran kovasti, että meneekö respect banneihin. No vinkkihän se bännätti, vaikka oli first pick tarjolla IVP:lle, niin silti bännättiin toi Hoodwinkki. Vähän jännä sinänsä, mutta ehkä se ei ole niin komfortti sitten lopulta kuitenkaan. En tiedä, Snottis sitä varmaan olisi siellä pelannut. Barakaan ei haluta päästä näkemään. Avaruuslehmä voisi olla kiusallinen, sillä saa nopeita pelejä aikaiseksi ympäri karttaa. Joo, se on kyllä hero, jota ei tee mieli vastustajilla nähdä yleensä. Se on jännittävä. Edellinen nerfivasara kierros osui Baraan kyllä aika kovaa, että sitä ei ehkä kolmosena en itse enää oikein tykännyt pelata, mutta nelosen asetupi on edelleen todella vahva. Meepo on poolissa, mutta tässä sarjassa ei taida olla Meepo-pelaajia. Sitä ei koskaan tiedä. Se voi aina yllättää välillä. Onhan sitä tullut nähtyä muun muassa Meepoa pois nelosena. Ei kovin suurella menestyksellä tosi, mutta... Appadoni jätettiin sinne. Lieneekö Johkiksen? Se voi olla. Se on tosiaan myös Snottiksella hyvin komfortti supportti hahmona. Dire's turn to pick. Radiant knows... Ja on se Korenake. Nopeeta pikkaamista molemmilta puolilta. Nyt on otettiin vahva kompo SSK:lle heti alkuun. Nyt tossa on tommonen niinku raidauskompo, jolla on kiva juosta ympäri karttaa sitten, kun 10 minuuttia dingaa kelloa ja ultit löytyy. Se vaan tarvitsee tällä kertaa viisaus riimut saada siellä kerättyä, että saadaan Skyveratilta se ulti ulos siihen Legion Commanderin dueliin. Ja no, siitä on hyvin hankala selvitä alkupelissä, jos yrittää farmata karttaa ja Legion Commander vaan onnistuu jonkun jostain löytämään. Ihan totta, joo, toi Appadoni on muuten kyllä ihan äärimmäisen hyvä näitä molempia sankareita vastaan. Varsinkin, jos se on niin kuin mikään semmoisen position appa, joka tekee sen Aghanimin. Et sen jälkeen kumpikaan noista heroista ei tapa enää omalla purstillansa todennäköisesti ketään. Et niin kuin kiusallista ehkä pikata tommoset herot appaa vastaan. Sitten toisaalta Disruptori olisi vielä auki. Siinä kyllä ihan ok sankari. Näihin molempiin tosin ei kyllä tarvitse päästä minkään 2-5 leveleille asti vielä. Naiksi on poolissa, joka on niin kuin ihan ehdottomasti semmoinen metahero tällä hetkellä. Se on kyllä juurikin näin. Mä tiedän miettimään tuota Disruptoria. Se on tietysti Legion Commanderiakin vastaan aika vahva. Underlord ei ole ollut mitenkään älyttömän pelattu käsittääkseni viime aikoina. Ei varsinaisesti huono hero. Se paljon pitäisi pystyä pelaamaan sen ultin ympärillä, mitä on tuntuu, että sitä välillä tosi vaikea päästä hyödyntämään niin hyvin kuin pitäisi. No, tässä sattuu olemaan silleen kiva tilanne, että ihan niin kuin lähipiiristä löytyy erittäin taitavaa Underlordi-pelaajaa, ja mä luulen, että tämä on nyt Juketsun Underlordi. Ja offlaneille päästään ajelemaan, että saa nähdä minkälaista kyytiä sitä päästään antamaan, mutta toi on kyllä tosi, tosi vahva hero tietysti melkein useimmissa matchupeissa. Denyjä saattaa tulla ihan posketon määrä. Kyllä. Ja tietysti Juketsulla on tässä semmoinen tietynlainen IGL-rooli, niin sen ehkä sitä portaalia päästään sitten näkemään isoja pelejä sen kautta, kun pystytään koolaamaan koko tiimissä kerrallaan, että nyt mennään tuonne.
Ihan totta, joo, ja siis toi Underlordi on tässä nykymetassa tietysti, se vaan tuntuu niin kuin ihan todella hyvältä, jos päästään siihen tilanteeseen, että päästään pöllimään se vastustajan tormentori 20 minuutissa, ja sitten mennään vaan portaalilla hakemaan se oma. Niin kauheasti sen mehukkaampia komboja ei ole tarjolla. Näin on. Ehkä hieman lisää damagea kaipaisin IVP:n puolella. Tekähän sieltä tulee varmaan se kunkka, jos pitäisi arvata, ja sen lisäksi kenties varmaan arvotaan vielä, onko meidän Abaddoni korena vai ei taida olla. Mä veikkaan, että se on Jokiksen Lifestealeris, Nottiksen Abaddoni, Kipen Lichi ja Juketsun Underlord ja Handel. Sillä haetaan todennäköisesti sitä kunkkaa juurikin. Saattaa olla myös tuski. Mahdollisesti muuta en ehkä midiin tuolta laittaisi. Joo, tuski tai kunkka todennäköisesti, niin mäkin tahdon ajatella. Tuski tietyllä tapaa, siis kunkkahan olisi tietty tosi semmoinen stabiili ja niin kuin varma hero pelata. Mutta sitten taas, jos kunkka ei ole hyvässä käynnissä koko ajan, tuskihan se sieltä tulee, joo. Et niin kuin sanoit, niin tuossa olisi damake-ongelma. Tuski ei sinänsä ehkä korjaa sitä damake-ongelmaa, paitsi tietysti jossakin pääsee ihan törkeäseen vauhtiin ja sitten alkaa vain sottaamaan tuolta supporttaja. Mutta niin kuin tuskilla on aina se niin kuin pelauksen mahdollisuus, että saadaan Aghanimilla potkastua kavereita irti sieltä seinien sisältä ja suojista. Niin, tai esimerkiksi Legion Commanderin duelissa. Legion Commanderin duelissa käyt siitä potkamassa Legion Commanderin pois, niin sen jälkeen ei duelissa paljon naputeta. Toki se on joo. Tulee sieltä jossain kohtaa talenttia, että sitä ei enää voi päästä tekemään. SSK miettii ensimmäistä kertaa pidempään sitä pikkiään. Sieltä tulee Slarkki. Slarkki on tosi hyvä pikki tämmöiseen peliin. Toimii noita heroja vastaan tosi hienosti. Se pääsee hyppäämään tuskin shardeista pihalle. Se saa purkettua useimmat pahat jutut, mitä tuolla tiimillä on oikeastaan antaa. Ja sitten kaiken lisäksi, kun katsotaan tosiaan tuota IVP-joukkuetta, niin se on tosiaan vähän tuommoinen low damage-tiimi, että naiksikaan ei niin kuin mitenkään nopeasti yleensä vihuja pääse raapimaan, jos ei farmi ole jotenkin ihan täysin. On muuten Monmanin Slarkki, että nyt sieltä tuli se Monmanin kärrypelaaminen, päästään näkemään. Joo, totta. Ihan totta, joo, kissa vaihtui Kyrosta nyt Darkvilloviksi. Mitenkäs tosiaan tässä. Niin, tässä kävi tämäkin, että tosiaan Abaddoni vastoin ensimmäisiä luuloja, niin ei olekaan Core, vaikka tuossa olisi ollut ihan tyytyväisiä Core-Abba-pelaajia IVP:llä. Kyllä, se on se Snottiksen support Abba ja itse asiassa Handelsin Underlordi midissä, ja se onkin kolmosen tuski. Tai oletan, että Handels pelaa midiä, sitähän voi mennä vielä toisinkin. No en ole ihan varma. Juketsu on pelannut tuskia kertaalleen nyt ainakin tässä turnauksessa, ja se oli sillä kertaa mielestäni, olisiko se ollut offlane tuski, mutta nyt on noin vahva boss 3 sankari kuin Underlordi, että vähän luulisin, että on niin kuin tuski midi. Mä jään miettimään sitä, että tuskilla voi olla kyllä midissä Templar Assassini vastaan todella ahdasta. Mutta voi olla kyllä, se on kyllä ihan totta joo, Underlordi diilaisi sen kanssa ehkä paljon paremmin, tossa olet täysin oikeassa. Abaddonilla on tärkeä tehtävä kyllä saada se Aghanimi kasaan tässä. Siinä muuten haetaan tässä samaa peliä kuin edellisessäkin. Molemmat joukkueet lähtee tuonne Alaboundille. SSK näppärästi vielä Smoken kanssa. Nyt on vähän parempaa positiointia ehkä kuin viimeksi. No kenties jo ollaan ehkä vähän paremmin niin kuin läjässä, mutta sit mitäs sen väliä? SSK on pidempi matka, kun hyökätään tänne vastustajan puolelle, niin mitä se Smoke auttaa? Siellä muuten hyvä vardi, Snottis on bongattu, mutta Snottis ei tiedä, että siellä on muita kavereita tulossa. Joo, ei tiedä. En ole ihan varma. Snottis tietysti rikko savujakin siinä samalla. Heads up, 30 seconds. All right, battle time. Käydään kaikki porukalla näyttäytymässä siinä vardissa, niin varmaan SSK tekee saman kuin äskeisessä pelissä ja lähtee pois. Jees, näin siinä kävi. Et nyt päästäänkö todistamaan samaa tilannetta sitten uudelleen, että käydään kuolemassa tuohon alemmalle jokiriimolle. Siellä muuten kaverit taas myöskin nähdään, että siellä oltiin ja lähdetään pois. SSK, näkyykö ne vardissa? Näkyy, kurinalaisesti kaikki meni enemmän tai vähemmän kuitenkin sitä ylintä mahdollista reittiä, niin että ei niin kuin hevillä paljasteta.
Runet taitaa mennä tasan. Ehtiikö mun mennä? Kyllä ehtii. Hyvin tylsä aloitus. Underlordihan se on midissä ja tota... Se on varmaan aika sleeperilinja tulossa. Joo, siellä vaan lästitetään kilpaa ja koitetaan olla kuolematta. Hirveästi ei ole mitään burstikapalle capabilityä. Ei, mutta sitten toisaalta Underlordi rikkoo refractionit sen verran nopeasti, että jos toi Hannu onnistuu tosta nyt denyymään tota linjaa kovaa, niin saattaa tehdä tulla tosi masentunut TA-pelaaja. Hannu näköjään puhtaan pöydän siitä ykkösveivistä. Kelman molemmia sattuu todella paljon topissa. Ei se varmaan siihen kuole, vai kuoleeko? Kyllä kuolee. First Bloodi menee kisson Dark Willoville, mutta heti perään Monmani tippuu. Nyt vasta tajusin muuten, että on vaihdettu Snottis viitoseksi ja Kipe neloseksi, niin kuin oli äskeisessäkin pelissä. Tietääkseni IVP on pelannut Kipe vitosta enemmän. Se on ainakin kuvitellut silleen. Kipe ainakin tuossa eilen illalla sanoi siihen malliin, että synergiassa Johkiksen kanssa olisi ollut parantamisen siinä muuten jää Mormeni uudestaan. Ei. Lähellä on. Se olisi ollut todella kallista. Sen jälkeen oltaisiin juostu linjalle ja ei olisi jäänyt paljon mitään jäljellä. Linja olisi käytännössä jo hävitty saman tien. Ihan totta joo. Kyllä tämä aika pahalta näyttää tällä hetkellä. Slarkilla on muuten siellä sirkeletti backpackissa, että mieluummin pidetään noita kahta branchia tossa. Vähän kiusallista. Tuossa näkyy, kun Ahneella on paskanen loppu, että on hommattu toi niinku Orb of Venomi tohon ja tota, kauheasti haluttaisiin treidata, mutta ei vaan niinku riitä voima. Liian aikaisin mennään treidaamaan, kun ei ole sitä pouncea vielä, millä päästään niistä shardeista pihalle. Mutta saaristelee Eskun pois linjalta. Näyttää linjat erittäin hyvältä IVP:llä. Midissä on muuten... Siellä on Hannun Underlordilla saman verran denyjä kuin Templar Assassinilla on melkein last hittejä. Nyt on kyllä. No niin, nyt sillä bonesilla päästään sen näin Erion shardeista. Pulli annetaan ehkä vähän ilmattajaksi. Dark Willowin koira saadaan sieltä alossa. Kamot saatiin valitettavasti aikaisemmin. Kipellä vähän hidas luku, että siinä olisi kyllä vaan pitänyt niin kuin hypätä tuon kissan päälle. Lähdettiin nyt kotiin päin pelottamaan, kun kureeri saatiin. Ei tehnytkään enää mieli jäädä. Ensimmäiset lootukset tulee. Kipe ei ehkä niin kuin ihan heti kato kelloa. Varmaan pikkuhiljaa tajuta. Se on kyllä tällä hetkellä bossin alasalla on tosi monta timeria, joihin pitäisi osua. On ne lotukset, on runeja, mitä pitäisi käydä hakemassa. Sekä midiä mennä kontestaamaan, sekä sitten myöskin viisausriimua. Nottis pelaa kyllä niinku alfana tuolla hetkellä tätä linjaa, tervehdys. Siellä ei ole paljon pelättävää. Eihän se niinku... Ei karvaturpa ja Esko siihen saa mitään oikeastaan tehtyä, et voi juosta vaan päin. Johkis varmaan lähtee buildaamaan Radiance heti tuohon luulen kanssa jo, nyt on todella hyvä Radiance-peli. Siellä on kolme right-klikkaavaa korea, se buffattu Radiance on ihan törkeä tuommoista line-upia vastaan. Ja yksikään noista heroista ei halua rakentaa MKBta, mutta sit kun sulla on joku 35% se niinku effektive evasio sen pelkästään esineen myötä, niin... Se on sitä vähän Kipeen kiinni, mutta ikään Kipe ei kyllä jää sen sijaan. Hetkinen, Esko tuli gänkillä. Siinä saattaa muuten jäädä myös Juketsu. Jää kiinni. Siellä Lotusko pelastaa. Ei ihan riitä. Aika pirun lähelle pääsi, mutta... Samanaikaisesti potissa haistellaan, että nyt taitaa olla Legion Commander yksin. Sitä koitetaan taputella, mutta ei saada kiinni. Hetkinen, Handelskin pelastaa niin kuin... molemmat runetkin, niin siellä on resursseja äärettömästi. Oi joo. Nyt ei pitäisi yhtään antaa tilaa tolle TA:lle mätkyttää tossa, että täytyy ymmärtää, että se TA ei sua tapa tosta tilanteesta, että sen kun ahdistelee sen nurkkaan vai hyvä tulee. Siellä muuten Esko aika off position, täysin ilman manaa. Ei löydetä. Sen sijaan mennä lyömään vaan Legion Commanderia lisää.
Jokiksella jostain syystä noin last hitit näköjään vähän pukaa tuossa tällä hetkellä, että 19 last hittiä ollaan otettu, vaikka linja on ollut näin hyvässä kontrollissa koko ajan. Et... Legion Commander saa kyllä kiusallisen paljon farmia tuolla, vaikka tuntuu siltä, että tässä on hyvin onnistu koko ajan. Niin saa joo. Mun mani on level 3 edelleen, voi, ei oo ihan hetkeen aikaan tulossa tota Dark Pactia siellä, millä sitten niinku tyytyväisenä rekenaa. Toisaalta, ehkä jopa vähän harvinaista kyllä, niin ei tolla Jukatson tuskillakaan ihan törkystä farmia oo. Niin, siinä on toki se, että voi keskittyä pitämään sen monmeni siellä kurissa. Eihän tuskista tarvitse muuta kuin expaa, että se pääsee sieltä tekemään temppuja. Pääsee livottamaan pakoon. Siinä ei kyllä yhtäkään niin ylimääräistä asiaa, ei jutettu anna toppilinjalla. Ei, eikä kyllä pidäkään. Ei kyllä pidäkään. Nyt on niinku pedattu kyllä tolle Underlordi, vaikka se ei oo kyllä mikään nopea ja notkee hero tekemään juttuja ympäri karttaa varsinaisesti, vaikka onkin semmonen ulti, niin tota, on hyvät asetelmat kyllä ottaa pelihallintaa isolla farmimäärällä tässä pelissä. Voisi käydä vähän ehkä stäkkäilemässä toi Underlordi tonne, hakee niitä sitten Firestormilla. Ylhäällä haetaan smoke-gänkkiä. Mut ei, mentiinkin hakemaan viisausriimua. Tällä kertaa viime pelistä varmaan oppina, että todetaan, että on todella nihkeä pelata, kun supportit tulee vielä kolmosella vartin kohdalla. Ihan totta, Snottis on kuitenkin hereillä ja meinaa tehdä saman, mutta ei vaan ehdi. Vai ehtiikö itse asiassa? Siinä muuten saattaa rankasta Eskoa aika kovaa. Ei saa napattua. Ei ollut ihan riittävän notkeet sormet, mutta Snottiksella kyllä vähän ehkä jäi kelloa. En ole ihan varmaan oliko rangella pikkaamaan sitä runea, kun se spavenessa. Mutta toista siis, saatiin Legion Commanderi pitkäksi aikaa pois linjaa, kun sen piti mennä auttamaan. Sinne kriipit lotkas, ei saatu Legion Commanderia kiinni. Siis tolla linjalla kyllä niin kuin nyt maksaa vähän se, että ei oo hommattu sitä yhtä tota Orb of Venomia. Ai ja nyt on kipeä sattuu. Ensimmäisen takki taskuun. Saako myös Jukatsun? Sieltä taitaa olla Ponse kohta auki. Ei oo sitä osaa auki. Vaan yksi leveli. Vasta käytettiin jo. Mut siinä saattaa silti kyllä sattua. Jos on vaan luottoa. Ei ole. Sieltä Neskolta manat loppu. Hankala lähteä siitä rakentamaan. Jukatsu peittää kyllä ihan hyvin. Koitetaan saada tuota kissaa tulee tornin alle vähän liian vaarallisesti. Nyt kun olisi Shadow Realm cooldownissa vielä hetken. Sieltä lähdetään hakemaan Monmanin jää. Monmanit meitettiin. Vähän epäonninen napin painallus siinä. Se oli hieno pelaus Jukatsulta. Kyllä siinä niinku ihan selvästi kisuteltiin tota kissaa ja kumppaneita tulemaan sinne. Ja kyllähän ne sitten tarttu siihen ansaan. Tiukka kaksoisjohto IVP:n puolella. Sekä midi että safe lane voitettu. Safe lane, mikä se on turvallinen linja? joku sellainen lyhyt linja tai jotain vastaavaa. Siis ai että kun katsoo tuota johkiksen harassaamista, et niinku siellä vaan olisi se Orb of Venom, niin toi olisi niin paljon helpompaa. Siinä kyllä naputeltais karvaturpaa turpaan. Juu, siis tossa olisi ihan niinku todellakin zonetettu toi linja paljon kovempaa vielä. Hetkinen. Ei kun tää mukaan pikanappeja meni. Yksi ei toimi. Jostain syystä. Ison farmin saanut kissa tuolta. Ehkä siinä on vähän jotenkin tarttunut tuota kultaa edellisestä pelistä vielä taskuihin. Ensi kertaa Jokkis on lähtenyt rakentamaan kuitenkin armlettia eikä suoraan radiansea. Se on muuten pelin ensimmäinen dueli, Jokkisu ei jää. Joo, ja ensimmäinen portaali myöskin. Karvaturpa saattaisi ehkä jopa jäädäkin tuohon, jos käännettäisiin. Onko siellä nappeja? Ei ole nappeja vielä, mutta se ei itse asiassa ehkä ole väliä. Niin, tuota jäädä muuten kissa. Ei, jää Hannes vähän huonosti. Ehkä positiivinen kyllä sieltä tulee pitti vielä, että se taitaa jäädä. Epäonniset shardit. Siitä kun olisi jättänyt vähän pidemmälle, niin olisi kyllä kissallakin ollut. Ei, miksi siellä käännyttiin? Oliko siinä pieni pathing-ongelma kenties vai mitä?
tapahtui, mutta vähän epäonnistuttiin, käännettiin ympäri, kun olisi pitänyt juosta vaan pois ja olisi päästy, mutta... Kieltämättä valve ja kaapenia voi aina syyttää. Nämä uudet puut, mitä täällä klientille on tuotu, niin nämä välillä tosi kummallisia. Joku on päässyt ansienttifarmaamisen ja stackifarmaamisen makuun. Saas nähdä... Toi on se homma, missä erotellaan niin kuin Jyvä takana noista noissa TA-pelaajissa, että osataanko farmata niin kuin ihan pirustiin paljon. Katsotaan, lähteekö toi tuolta keulimaan. On muuten todella hyvä Desolaattori-peli ja niin kuin sitä myöten myös hyvä TA-peli. IVP:llä ei Radiantin puolella ole yhden ainoata agilitysankaria. Ja en niin kuin näe, että ne... Mitäs teet siellä? Pois. Se on kurkistelmassa. Ei oo ultiakaan vielä. Annettiin aika ilmainen duolivoitto siitä. Oliko ensimmäinen? Kyllä. Siellä oli. Plus 10 damagea. Sitä olin sanomassa, että armoria ei oo tässä IVP-joukkueessa noin niin kuin sisäänrakennetusti paljon. Desolaattori repii tosi kovaa tämmöisessä pelissä. Semmoinen Atos Handelsilla ja siihen saattaa mennä vielä kirpasta. Se löytyy ulti taskusta, Bones taitaa olla cooldownilla. Radiant's middle tower is about to be a pile of smoking rocks. Olisi mielenkiintoista kuulla vähän hot micia, että mitä sitä juonitaan tällä hetkellä. Et nyt on, tuntuu siltä, että molemmilla joukkueilla on niinku pelikirjat aika avoimina, et monenlaista voitaisiin tehdä. Sieltä miditornia ehkä kohdellaan. Vähän fokus kaikkialla vähän juoksennella. SSK tulee ottamaan sitä miditornia vastaan, että ihan ilman, että sitä ei antaa. Andersi ei varmaan jää, siellä on sen verran tällä hetkellä kuitenkin vielä läskiä iholla. Joo, duelia halutaan päästä painamaan nyt niin paljon kuin mahdollista. Et vielä kun saataisiin tuolle Skywrathille toi ulti tohon myöskin. Niin... Siinä on muuten paikka. Karvaturpa, mitäs teet? Kyllä muuten lähtee. Mitä esineitä siellä on tuskilla taskuissa? Midas! Odottamaton Midas. Siellä todettiin, että on alun läskin, että ei osunut niihin, mikä tarvitsee, niin pitää saada vähän sitä kyhnyä jostain kerättyä. Joo, jännittävää. Jukketsu teki ton nimittäin viime kerrallakin, kun pelas tuski kolmosta, mutta silloin oli todella huono startti siitä liikkeestä. Siihen muuten jää kissa. Ei ole mitään sanottavaa siihen asiaan. Mä haluaisin nähdä kyllä tuskilla Desolaattorin tähän peliin. Joo, ihan ehdottomasti se kyllä kuuluu homman nimeen, mutta sitten toisaalta, jos sitä heroa pelaakin sillä niinku Blinkki Akanimin kanssa, mikä on todennäköisesti tälle pelikirjalle aika tärkeä. Ai, pikkusen lähti liian aikaisin Hannulta, vähän livahti. Livahti lahkeeseen toi. Ja sanottiin tuossa, oli vielä darkkaat. Ei ole vieläkään muuten level 6 saatu. Annetaan sen taas duelivoitto. Siellä kiertää Eskonkin tuskin toimesta, Esko varmaan jää veikkaan, kyllä, mutta niin saattaa jäädä Kife ja Handel, ja sieltä tulee isot stunnit. Ei mitään sanottavaa, mun mennille sieltä. Reippasta, pari stackia lisää. Tää on tosi kallista, joo, ja siellä on nyt alkaa olemaan diffus oli valmis Slarkilla, että nyt se on siinä kunnossa, että se pystyy hakemaan noita soolopikoffeja. Johkis pidättelee paikkaansa vielä ykkösfarmina, että sitä ei ole kiusattu tässä pelissä kyllä lainkaan. Se on saanut nyt niin kuin olla. Mitä on tullut, katsotaan vaan, expat näköjään tasotettiin tuolla tilanteella. Kyllä, se oli aika iso fightti. Kulta ei saatu kuin pari kiloa kiinni, mutta... Kokemuspisteessä. Merkittävä muutos. Joo. Ja Radiansahan se on sieltä tulossa sitten niin kuin tuolle Nikesille tai Lifestealerille. Sanottu on todella hyvä esine tämmöiseen peliin. Kun on noin paljon tätä right-clickia vastassa. Kyllä. Varmaan vielä tarvitaan joku purke, ehkä se on Manta-peli, liekkö se enää metassa tuonne Nikesille sit, mutta... Hetkinen, joku pomppu, joka on hastannut, haistaa tilaisuudessa tulleen, haetaan... Ei haikkaan. Taisi tulla vaan ajastimella, me ei tee tähän tekstiä tekemään midistä pelejä. Kun miditorni saadaan dynyttyä. Molemmissa peleissä ollaan päästy denyymään se oma miditorni. Tällä kertaa ei kuitenkaan ihan yhdestä olemmeista. Menisin sanoa, että mokelsi, mutta ei se mennytkään niin huonosti kuin vähän pelkäsin. Tosiaan Kipe kyllä jää. Ei tarvitse edes painaa. Skywrathin sieltä taivaalta satamaa helvetin tulta vaan. Ihan pienellä murkulalla heitetään naamaan, niin Kipe menee nukkumaan.
tämä on tosi vaarallista, kun on nyt niinku 4 minuuttiin vai 5 minuuttiin tyyliin annettu se 3 duelia tuolle LCL. Siinä oli ihan hyvin koulukiusattu Legion Commanderi karvaturvalla, mutta nyt ollaankin saatu jo 30 damagea pankki, mikä on jo niinku ihan kullanarvoinen määrä. Kyllä, ja siellä itse asiassa muuten päätettiinkin tehdä sittenkin kuitenkin blinkki ennen Blade Mailia Legion Commanderilla. Väittäisin, että aika hyvä veto, koska tällä hetkellä ongelma on se, että ne ei saada kavereita kiinni, koska kyllähän toi pelkkä blinkki-dueli ja siihen Skywarathin ulti perää, niin kyllä sillä jää suurin osa sankareista. Joo, monesti se on meidän tässä ollut pidemmän aikaa se, että se Blade Maili täytyy jostain syystä saada ensimmäisenä, mutta mitä halvattua, siellä on toi Lich, joka nyt tuntuu fiidaavan noita dueleita ihan niinku oikealla ja vasemmalla, niin joka kerta kun se on lähimaillakaan, sieltä niin sä haluat päästä blinkkaamaan. Sieltä se kompo tuli ensimmäisen kerran, niin ihan riittänyt johkiksi, ja johkis nappaa siitä katapultin ja lähtee menemään päälle, ei suinkaan pakita. Joo, ja hyvä, että lähteekin. Tuolta kyllä päästään ajamaan noin vielä. Handels on paino portaalista. Iso portaali, ei muuten pääse jokukään varmaan pakoon, jos pitää saada. Joku on muuten nyt kyllä pahassa paikassa. Johkis töhöilee Armletin kanssa, ai. Onnettomuus. Juketsu tulee takaisin mestoille, siellä on paljon nappeja painottavana. Oi joo, kyllä noi lähtee tosta vielä. Kissaa ei välttämättä saada. Kyllä saadaan, siellä on shardit juurikin ojossa, jos ne vaan saadaan osumaan. Ja miksei mä saataisi. Monmani tulee vähän myöhään bileisiin. Ei ole juurikaan hyötyä tästä tempusta. Ei saanut. Ei saisi sieltä yhdessä Nottiksen tiputettua. Yksi stäkki lisää. Erittäin mainosti oikeasti Tarkpakti. Nyt on Slarkilta manat loppu, sieltä saadaan ulti vielä kuitenkin ulos. Nyt muuten Dittusali tekee töitä tässä kohtaa, koska Juketsu ei pääse painamaan mitään nappia. Ei riitä. Dueli voittokin annetaan vielä Juketsulle. Eikä! Mitä siinä tapahtui? Monta virhettä yhteen pakettiin, vähän molemmilla puolilla. Voi. Tuski oli niin nälkäisenä, tai anteeksi, Legion Commander oli nälkäisenä, kun meni kuolemaan melkein ensimmäisten joukossa ja sitten pääsi vihdoin spavnaamaan äkkiä painamaan niihin niin kuin jälkiliukkaille sitä duelia. Ja sitten käy tällä lailla. Joka kerta käy tällä lailla. Se on kyllä siis Legion Commanderin hankala hero pelata. Se on, jos dueli on pois cooldownilta, niin se on niin kuin ihan hirveä tarve paista painamaan se R jonnekin. Joo, ja toi tuskihero sit niinku marssisankarin kanssa olisi sit semmonen, jolle ei muuten tuota damagea haluaisi antaa yhtään pennilatia ylimääräistä sinne, et kun on toi sisäänrakennettu krittiominaisuus tuolla, niin voi olla, että joku Skywrath-niminen saattaa joutua maksamaan tosta tempusta. Kyllä, sinun mutta joku on pulassa. Tosta voi olla pikkasen hankala kyllä selvitä mihinkä suuntaan. Vähän niinku nää samanlaista kuin Leskipelikin viime pelissä, että siellä niinku jotenkin jäädään kiinni vähän kummallisesti jatkuvasti. Toki tässä IVP pelaa todella aktiivista peliä ympäri karttaa. Täytyy täällä Myyräliigassa vähän hypättää sillä lailla, että Juketsu on näitä niinku taitavamman kastin pelaajia, mitä sitten niinku löytyy ainakaan tästä liigasta ja ehkä vähän laajemmasta kirjosta, mitä on tarjolla Kunkkuliigan puolella. Niin on aina kiva katsoa, kun Juketsu pelaa tuolla. Spellcastingin on vaan niinku todella hyvän näköistä. Kyllä, sille jää muuten taas kipe. Ei tiedä samattua. Ei saadaan duelivoitto ihan viimeisellä sekunnilla. Saman aikaan Juketsu... Hyvin hämärästi. Ei, mitä siellä tapahtuu? Kissa jäi. Juketsu taisi lumipallottaa siitä ja... Pari spelliä perään ja peli on valmis. Joo. SSK avaa tornitilinkin sieltä aika myöhään 18 minuuttia sen meni, mutta lopulta saatiin se torni alas. Tää on niin sanotusti kärryjen peli tällä hetkellä. Nyt pelataan tätä 4v4 todella paljon. Okei, olihan noi Slarkki ja Naiksikin tuossa äskeisessä tilanteessa, mutta ne oli vähän enemmän pakon edessä kuin mistään muusta syystä siellä. Nyt on kärryjen peli niin kuin, kovempi voittaa tämän tilanteen ja tämän pelin ihan taatusti. Et kumpi saa farmin kasaan ja kumpi saa ne kriittiset pelaukset tehtyä tämän pelin aikana, niin ne kampeaa kyllä joukkueellensa voiton tämmössä tilanteessa. Kyllä on ehkä mahdollisuuksia myöskin. Vähän näyttää kyllä hiljaiselta toi TA nyt. Snottiksella lähdetään Aghanim Rushia rakentamaan Abaddonille. Se on kyllä aika valtava, sehän pelastaa duelitilanteessa esimerkiksi todella vahvasti. Sitä hiiliä on vaikea lyödä alas. On joo, ja ei se, kun toi counteroi ton LC ja Skywrath-kompon niin vahvasti. Noitten damage on todella burstiraskasta. TA:kin on tosi burstisankari sit, kun se alkaa ampumaan niitä meldikrittejänsä sieltä, niin Abba on tosi hyvä supportti tähän, jos se saa sen esineen kokoon. TA on saanut sen Desolatorin ja Blinkin kasattua, että nyt alkaa olemaan
menoaika. En tiedä, haistellaanko botista jopa, että tuski olisi tarjolla. Nähtävästi ei, otetaan vähän pakkia. Kyllä se jotain lähdetään ehkä rakentamaan kolmella sankarilla. Mutta onko se Tormentorin hakemista vai jotain muuta? Kyllä, kyllä. 3 000 kultaliidi on pysynyt. Kyllä, sieltä lähtäis mukella. Nyt nähdään Juketsu, muuten Juketsu muuten halutaan saada. Juketsu maistus. Saa nähdä riittääkö, ei varmaan riitä tämä pakko. Tämäkin ei varmaan saa, mutta ehkä Juketsu lopulta jää. Niin jää muuten kyllä, karvaturpakin. Ihan sikapienestä kiinni, ettei saanut lumipalloa pihalle. Joku jää. Sinne jäi myöskin Skyfratti. Ruudun ulkopuolella. Kissakin todennäköisesti jää, tossa on niin paljon catchia. Sieltä tulee Atos 10 sekunnin päästä ja löytyy slovia, löytyy nappeja. Se on näin. Mun meni samalla varmaan. Tällä kertaa ei tullut mukaan tilanteeseen, mikä oli varmasti oikea ratkaisu. Se tilanne oli jo hävitty. Taatusti. Halutaan sieltä se Alkahanimi saada farmattua, niin pystyy liikkumaan huomattavasti ketterämmin ympäriinsä. Ja sieltä hänet tulikin. On tullut. Joo, se toi on tosi hyvän mielen esine kyllä Slarkille. Vähän jotenkin oudon tilannekohtaisen tuntuneen Akha, että siis se ihan ehdottomasti aina must build jokaisessa pelissä, mut niinku siinä täytyy vähän painaa nappulaa, että tulee tekee asioita. Tormentorin peli, mitä aikaisemmin sanoin, että portaali samantien omalle Tormentorille vielä. Portaalia ei ole auki, kato, sillä Handels joinas tuohon tilanteeseen portaalilla, niin nyt ei ole mahdollista, mutta eipä se niitä mitään tee. Mikä se halutaan päästä tappelemaan, en oikein tiedä miksi. Pingataan, että ottakaa pakkia, en ole varma kumpi joukkue sen sieltä pingasi, mutta sieltä pääsee IVP ottamaan irti oikein hyvin. Ei jäädä ketään sinne sekoilemaan. Sieltä Handelsin Underlordille tulossa toi Heaven's Halberd, niin päästään painamaan dueli äijään sitä joka kerta, tai vaikka TA-aseen, että on niinku ihan yhtä lailla, kun on tosi hyvä Radiance-peli, koska on right-klikkaajien vastassa, niin on myös hyvä Halberdi-peli. Se Larkki vähän vähemmän välittää siitä, kun se voi nykyään purkea. Larkki olisi aika lähellä farmailemassa, että tuossa olisi mahdollisuuksia ehkä koittaa jotain midissä. En tiedä, ei varmaan ole voimaa tarpeeksi tuolla Diren joukkueella SSK:lla. Haluttais vaan nyt farmata, luulen sillä lailla, tai ainakin TA haluais. Ja sit pitäis vaan saada tuota Eskoa, Skybrackia ja LC:tä mokeemaan ja hakemaan niitä dueleita. Onko siellä, näinkö mä just ihan oikein, onko siellä Skywrathillä midas? On. Onko näin? Apua. Kyllä, hälytys. En oikein tiedä mitä haetaan. Nyt muuten karvaturpa jää taas kiinni. Ei ole varmaan hirveästi sanottu. Aina siitä duelista, poika. Mä voin kuvitella, kuinka se sormi oli siinä R-nappaimella kuumeisesti, mutta maltettiin pitäessä, ettei painta sitä nappia. Nyt muuten pelataan kunnon koiradotaa. Siinä vaan juostaan perässä siihen asti, että vihollista kaikki niitattu alas. Mennään sinne haikkariin asti, ei jätä yhtään ylimääräistä. On joo, nyt näyttää johkiksen pelaaminen todella hyvältä. Tää muistuttaa ihan eilisyön johkista, kun nähtiin Troll Warlordista. Niinku aivan tuhannen päissään olevalta johkikselta päästiin todistamaan tämmöstä suorittamista, mikä vähän muistuttaa, mitä tällä hetkellä tapahtuu. Se on hyvä juttu. Siellä johkis on nerkkaasti laittanut sangen reppuun. Se on selkeästi huonompi esimerkki kuin esimerkiksi tuo voimahanska. No, joo, kieltämättä. Toi vähän kiusallisempi virhe kuin Slarkin sirkletit backpackissa branchien tilalla. Kuinka kauan menee ennen kuin johkis sen sieltä? Eiköhän se sinne, kato, kun se... Nyt sieltä napattiin. No nyt se meni. Joo, kato, ehkä siinä odotettiin, että saadaan se sange kaija, että laitetaan sitten kokonainen esine sarja sinne. Näyttävämpi sitten sillai. Sitä kyllä mietin, että kun tuo Lifestealeri hakkaa kuitenkin niillä kynsillään, että mitä nuo miekat sinne sitten tekee. Hetkinen, joku, mitä? Ehkä ne on vähän semmos polmerinen henkiset. Sieltä popataan napan ulti oikeaoppisesti painamalla se itse päällä. Slottis on kyllä laittanut jonkinnäköisen taikajuoman näistä suoneen. Noi tuntuu bouncet olevan tosi kohdillaan noissa ulteissa tänä. Kyllä, tai siis kipehän siellä niitä heittelee. Ihan totta, jos Slottishan pelaa Amadonia. Monman jää! Nyt on muuten tilaa keitällä, saatiin 4 kaveria alas. Viimeinen Esko pääsee lihottamaan pakoon, mutta ehkä sitä miditorin saada naputettua nopeasti alas Abaddonin tuella.
Jugetsun tuskille oli tullut PKP-taskuun, niin eihän tossa ole mitään enää, että et jos ei siihen dueliin kuole, niin se kääntyy vaan se tilanne joka kerta. Toi on hyvä valinta, russia toi PKP näin. Handels käy vähän taputtelemasta ja kolmostakin saadaan lurettua sieltä glyffi ulos. Toi on itseasiassa todella iso peliliike, koska nyt pystytään sitten hakemaan toppitorni ja sen jälkeen suoraan mennä haikkarin, kun siltä tuntuu. Todennäköisesti halutaan Roshani hakea ehkä välissä tuo suuri ja mahtava. Joo, ja nyt näyttää kyllä todella hyvältä tää peli siis tälle IVP-joukkueelle. On vähän ihan... Siellä on ajattu vähän vihollinen haikkariin taas istumaan. SSK on kuitenkin niinku ykkös siellä, tai no teknisesti kai kolmos siellä tai jaetulla kakkos siellä oleva joukkue tässä Myyräliigassa. Ja IVP ei ole kyllä niin kuin ihan lähelläkään kärkikastia varsinaisesti ainakaan näin niin kuin statistiikkojen perusteella. Tässä todellinen suorituskyky saattaa olla nyt tällä hetkellä jotenkin jostain syystä todella hyvä. Siis sanoisin, että niin kuin teikäläinen se usein sanaa, että ei anneta pelolle valtaa. Siinä ollaan sen verran varmaan voimajuomat viikonlopulta nautittu, että ei enää tunnu mitään minkälaista pelkoa. Joo, siis se voi olla, että niinku spottisen meditaatioreiteriitti on ehkä niinku se niinku kaivattu taika-ainesosa tähän hommaan. Siitä voi sitten todeta, että spotin kannattaa varmaan sitten järjestää ennen seuraaviinkin matkeja siitä vähän sauna-iltaan. Se voi ihan hyvin olla jo, että saas nähdä. Pahalta tuntuu siis toi Skywrathin Midas. Minkä takia sinne on tehty Midas Skywrathille? Toi hero ei right-klikkaa, se ei hyödy siitä right-klikistä mitään. Niin don't look now, but... Mikä on niin kriittinen esine puolen tunnin kohdalla, Solar että se tarvii minäksen sitä varten? Solar Crest sinne on tiputettu taskuun. Siellä ei ole edes QuickBuyssa ilmeisesti mitään. Että ei niinku edes tiedetä, mitä ollaan rakentamassa. Jotain heksiä varmaankin, mutta... Niin, en tiedä se... Mitenköhän... Mä en tiedä, Skyverattia ei tällä hetkellä ole tuntunut mun mielestä hirveän vahvalta herolta. Sillä hän on valtava määrä burstia, sillä on silensä, mutta samaan aikaan... Ei, ne ei oikein... Se ei vaan riitä. Joo. Eikö päästä hyödyntämään myös tätä niinku duelikomboa, että... Hetki, mikä tässä killin nimi on? Mystic Flareä ja duelia yhtä aikaa ei ole painettu juurikaan. Tää on molempien peli siinä mielessä, että toi Legion Commanderi, se skaalautuu ikuisesti. Et niinku ihan hirveen montaa kertaa ei tarvi käydä high groundiin heittämässä tän IVP-joukkueen. Ennen kuin duelidamake alkaa olemaan niillä tasoilla, että yhtäkkiä toi tuski saattaakin lähteä sinne dueliin. Mutta toisaalta Abaddonille tulee se Aghanimi varmaan melko pian. Eikö siellä itse asiassa saattaa jopa olla? Joo, kyllä. Siellä se on taskuun luikahtanut. Kappas vaan, jaha, se on russi. Sitten mennään taas päälle. Päälle isolla sielulla. Joku on todella ahtas paikassa jälleen. Tossa on niin paljon holdia. Nyt siellä on sitä BKB, jolla voidaan ehkä päästä juoksemaan pakoon, mutta todennäköisesti Abaddonin... Päästäisiin, joo, mutta pitäisi teleportata pakoon, eikä juosta pakoon. Et siellä oli kuitenkin tuskin punchi oli käytetty siinä jossain vaiheessa. Hetkinen. Siellä pelastetaan Jugetsu-toimista Litsikin. Ei saada siitäkään sitä ilmaista duelivoittoa, joka pitäisi olla ilmanen. Ja Karmoturma tippuu pois takaisin jäähyllä. Joo. Tää pahaltahan tää näyttää. Siis tässä oli just sanomassa tällään, että ei, niin kuin 5v-vitosia ei ole enää mitään asiaa ottaa tuolla Diren joukkueella. Niin pahasti ollaan nyt tappiolla ja perässä, että toi on vaan todella vahva. Tuskilla on ihan avoin pelikenttä tehdä savejä. Sitten siellä on toi Frost Shield, mistä ei päästä millään eroon. Että ei, niin kuin, ei ole ihan helppo edes purstata ketään. Handelsin Underlordi fronttaa hyvin tyytyväisenä. Ja sitten vielä jos kävisi katastrofi, niin on se appanakka. Kaivataan jo HG-ta. Joo, mun meni painaa ultista ja yrittänyt päälle, BKB päällä, mutta ei varmasti riitä mihinkään. Siellä ei... Kaverit on täysissä HP:ssa, niin ei ole paljon sanottavaa. Saatiin sieltä muutama stäkki taskuun. Ehkä on mahdollista nyt lähteä haastamaan. Pakkokin varmaan lähteä haastamaan, koska jos ei seuraavaa fightia voiteta, niin voidaan varmaan suosilla soittaa jo GG:lle. Joo, siis nämä raksit on kyllä pakko melkein antaa. Et siinä meni Slarkilta kulti ja siinä meni se PKP. Teidän PKP:tä ei ole vielä. Jos IVP... Vaikka ottaa sitten löymään yhden kriipin. Meinas maksaa sitä hengellään. Sen sijaan Esko taitaa jäädä. Siinä on se radia ja se niin napsas tonne Lifestealerille jossain kanssa. Ui, nyt muuten siinä on oikein vasta hengen. Karvaturpa on taas ongelmatilanteessa. Joku yrittää rummuttaa, mutta ei riitä millään vahinkopisteet enää tässä kohtaa. Jukatsuki pääsi säästelemään BKB:nsä tänne asti. Siitä tippuu midiraksit.
Voidaan varmaan finissaakin peliä. Pitää vaan mennä ottamaan noi topperaksit, tai sitten vaan koittaa finissata. Eiköhän se. Peli alkaa olla melko valmis. Sieltä tiputetaan vielä Esko. Näppärästi sieltä Mormeni luresi lumipallon Eskon syliin. Keikähän se sieltä tulee. Joo, kyllä tossa sen verran 203 buybackia taidettiin ottaa. Kyllä, GG huudettu. IVP voitti ensimmäisen 2-0 sarjan johtavaa joukkuetta vastaan. Uskomattomia suorituksia. Ihan todella hyvin pelattu IVP:ltä. Parasta IVP:tä, mitä on päässyt näkemään. Todella hieno. Ja sitten toisaalta SSK, en tiedä, oliko suorituskunto ihan kondiksessa. Tämä joukkue on tuntunut siltä, että nämä pelaa tuota teamfightia ja niin kuin sitä makropeliä aika hyvin. Mun mielestä ainakin oma kokemus oli sellainen, että nyt ei niin kuin jostain syystä auennut. Onnistuttiin ehkä venymään ne kriittiset. Siellä on ollut IVP:llä kolmoisjohto 10 minuutin kohdalla. Siitä on vaikea lähteä ehkä rakentamaan sitä peliä. Teija on jäänyt tosi pahasti jälkeen. Slarkki on vähän yrittänyt taputella, mutta ei. Jos sä oot Slarkilla sekä Underlordia että Lifestealeria jäljessä koko ajan, niin hankala siinä päästä enää mitään tekemään. On joo. Toi Slarkki on vaikea hero siinä mielessä, että se on aika tempopohjainen kärry koko ajan. Pitäisi niin kuin olla ajan tasalla siitä, mitä olla tekemässä. Se ei vaan niin kuin yhtäkkiä silleen tuu mettästä ja sitten ala raapimaan niin kuin joku sveni. Se on juurikin näin. No. Hieno sarja. Nämä on best of kakkosia ja paras näistä kahdesta on nyt selvinnyt. Onneksi olkoon IVP:lle siis todella vakuuttava. MVP-palkinnon antaisin ehkä niin kuin Handelsille suorituksesta. On ollut tosi vahvat midipelaamiset molemmissa matseissa. Kantava voima suorastaan. Tullaan just oikeaan aikaan mestolle. Painetaan ne kyvyt just silloin, kun tarvitsee, eikä yhtään aikaisemmin tai myöhemmin. Ihan täysin samaa mieltä on tässä, että niin kuin tyypillisesti olisi tosi helppoa antaa Juketsulle ihan vain jo lähestulkoon MMRn perusteella. Että varmasti on ollut hyviä in-game kooleja siellä ja sen näki tuossa, että se niin kuin pakka ei lipsunut juuri mitään tuossa tilanteessa. Hannu kyllä ajo nämä niin kuin tilanteet, että ei toi farmi mikään päätä huimaa vaan sinänsä, että 141 last hittiä, mutta mitä sen on väliä, kun sä kannat sitä Veil of Discordia ja Guardian Greavesia ja tiimiesineitä ja sitten vielä kemiäkin tuossa niin kuin lopputilanteessa ja pääset vaan ajelemaan ja niin kuin peli otettiin haltuun, TA:lle ei annettu mitään ilmaiseksi siitä linjalta ja Winterwevernille ihan sama homma edellisessä pelissä. Niin, siinä olisi ollut, SSK:lla olisi ollut tupla blinkit taskussa, mutta ei niitä vaan päästy oikein hyödyntämään siinä, kun olisi päässyt hyppäämään johonkin irti. Mutta ehkä sitten vaan IVV pelasi niin hyvin pallossa, että se ei annettu nyt ilmaisia, ei saatu edes sitä litsiä sieltä loppupelissä enää tiputettua duelilla. Hyviä pelejä. Joo. Ei meillä varmaan tässä tähän kohtaan sitten muuta. Hyvä. Kiitos hei Tenderi. Kiitos katsojille täältä Kivimajavan puolesta. Siis näitä oli ilo katsoa ja kiitos myös SSK:lle sekä IVP:lle tietystikin. Se on juurikin näin. Kiitos K-kästäyksestä ja ensi kertaan. Minä lähden nyt Tampereelle. Se on moro. Moro.